pyörii. Ryytyneet virkamiehet ja twittiseinä ei toimi. Sä voit kans pomppia ylös sitten, jos tuntuu, että sä voit, että jos menee niin, että nyt tarvittaisi sen twiitti, sä voit ihan, että jos tarvitaan se twiitti, niin, että, niin sä voit ihan vaan antaa sen ihan remmasti. Hyvää huomenta kaikille. Voidaan pikkuhiljaa aloitella, eli kahvikuppien kanssa voi siirtyä tänne istumaan. No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän kuulemistilaisuuteen, joka koskee siis taide- ja taiteilijapoliittisen työryhmän työtä ja alustavia ehdotuksia taide- ja taiteilijapoliittisiksi suuntaviivoiksi. Ja tämä tilanne nyt sitten suora striimataan, eli pyydän, että kun haluatte puhua tai ottaa sen puheenvuoron, niin sitten pyydätte mikrofonin, eli se johtuu juuri tästä striimauksesta. Tervetuloa kaikille vielä kerran ja aloitetaan tämmöisellä käsigallupilla. Kuinka moni teistä on taiteilija? Hyvä. Ja kuinka moni teistä edustaa jonkinlaista taiteilijajärjestöä? Ehkä puolet ja puolet. Ja kuinka moni on OKM:stä? Hyvä, joo. No sitten kysyisin sitä, että kuinka moni teistä on palkkatyössä? Palkkatyössä. Kuinka moni teistä saa kuukausipalkkaa? Eli about sama. Hyvä. Sitten ketkä on freelancereita? Okei. Ja oliko nämä freelancerit taiteilijoita? Joo, hyvä. Okei, suurin piirtein näin. Joo. Tosiaankin meillä on tässä muutama slaidi, jotka on näitä alustavia ehdotuksia. Näitä ei ole kovin montaa ja me ollaan vaan nostettu tähän keskusteluun nyt sitten muutamia. Ehkä niitä sellaisia asioita, jotka varmaan herättää enemmän keskustelua, jotka tuntuu tärkeiltä. Siellä on monta muutakin ehdotusta meillä, mutta nämä on nyt ehkä niitä olennaisimpia. Mut käydään ensin nämä perusasiat tästä läpi.
Niin, hetkinen, vielä piti sanoa se, että meillä on täällä myös siis Twitterissä on koko ajan twiitti-seinä, ja sitten voitte laittaa sinne hashtag taiteen tulevaisuus kommentteja. Ja nyt meillä on varmaan siellä tätä striimausta varmaan katsoo iso joukko taiteilijoita, eli toivon, että taiteilijat sitten laitatte viestejä sinne Twitteriin. Mutta sitten tähän perusasioihin. Eli tässä, tai näköjään, sori, se onkin tuolla. Tässä on tämä työryhmän toimeksianto. Nyt mä en lue näitä täältä kaikkia, vaan te voitte nämä lukaista siitä seinältä. Ehkä ne kaksi ensimmäistä on kaikista olennaisimmat. Eli se, että miten maailma on muuttunut ja toisaalta se, että miten taiteilijat tulee toimeen tällä hetkellä. Mutta myös tietysti nämä muut on sitten tärkeitä pointteja siellä. Sitten tässä on vielä hetkinen. Nyt mä sekoitan, kun mä oon kaksi konetta tässä, mutta täältä. Työryhmän kokoonpano. Eli meillä on ollut 10 jäsentä. Siinä on lista hyvin monipuolisesti kerätty työryhmän jäseniä ja osaajia eri alueilta, taiteen alueilta ja järjestöistä ja näin. Sen lisäksi meillä on ollut 6 asiantuntijajäsentä ja sitten OKM-sihteeristö. Meillä on ollut aika nopea tämä työvauhti tässä, eli toimikausi itse asiassa toi ei muuten, siellä on muuten 23.10.2017 ja siis alle vuosi tai noin vuosi. Ja oikeastaan viime kevät oli se tiiviin aika. Eli meillä on nyt syyskuun loppuun mennessä, meidän pitää sitten tuottaa tämä lopullinen raportti ja nämä ehdotukset. Ja me ollaan saatu koko aika tukea Cuporesta, eli Cupore on kerännyt sitten meille tietoa, jota me ollaan käsitelty sitten kokouksissa, ja sen pohjalta sitten myöskin on saatu hyvää tausta-aineistoa. Nämä työryhmän ehdotukset liittyy ehkä kolmeen, tai voi sanoa, kolmessa kategoriassa, eli taiteen asema yhteiskunnassa, taiteen rahoituksen strateginen kehittäminen ja sitten tämä taiteilijan työ. Sitten jos mennään suoraan eteenpäin. Eli meidän ensimmäinen tämmöinen ehkä radikaalein ehdotus, sinänsä vanha klassinen asia, on se, että olemme pohtineet sitä, että voisiko taiteilija-apurahat muuttaa taiteilijapalkoiksi. Ja tuo kilpailtu tarkoittaa tuossa sitä vaan, että samalla tavalla kuin nyt apurahoja haetaan ja sitten ne arvioidaan ja sitten sen perusteella jotkut saa ne apurahat, niin vastaavasti tapahtuisi tässä, että nämä valtion taiteilija-apurahat olisivatkin vaan palkkoja. Ja, eli vastaavasti kun tieteen puolella Suomen Akatemiasta haetaan erilaisia tutkijaprofessorin paikkoja. Kuitenkin niin, että tämän taiteilijapalkan lähtökohtana on se, että se työtehtävä, mihin taiteilija hakisi, niin olisi nimenomaan vapaan taiteen työtehtävä. Eli se on se ydin ja siitä pitäisi pitää huolta. Ja meillä on tämmöinen ehdotus, että Taiteen edistämiskeskus tekisi asiasta tästä jonkinlaisen kokeilun ensin, esimerkiksi alueellisilla apurahoilla tai sitten näillä läänin taiteilijatehtävillä. Että voitaisiin testata eri taiteen aloilla ja erilaisilla versioilla sitten tätä. Ja tämän vaikutukset liittyy siihen, että taiteellinen työ miellettäisiin paremmin työksi muiden joukossa. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että meillä on edelleen hyvin syvälle rakennettuna se jostain 1800-luvun lopulta alkaen, että taiteilijat saa apurahoja ja muut ihmiset saa palkkaa. Eli se olisi jotenkin päästävä vähitellen niin kuin siihen vaiheeseen, että taiteilijan työ on työtä ja sitä pitää sellaisena kohdella myöskin silloin, kun kysymys on näistä yksilöapurahoista.
Tämän vaikutuksena olisi se, että taiteilijoiden sosiaaliturvaan liittyvät ongelmat vähenevät. Että se havainto, mikä nyt tässä työryhmässä tehtiin, niin on se, että näin pienelle joukolle kuin taiteilijakunta ja kulttuurialan työntekijät on, niin mitään erillisiä sosiaaliturvaratkaisuja on erittäin vaikeaa saada. Eli kaikista selkeintä on se, että jos se saa palkkaa samalla tavalla kuin muutkin ihmiset. Ja se, että tämänhetkinen tilanne on johtanut siihen, että taiteilijat ei ole itse asiassa yhdenvertaisia suhteessa muihin ihmisiin. Että taiteilijat tekee työtä toisenlaisissa olosuhteissa hyvin usein ja hyvin paljon ilmaistyötä. Sitten se hyvä puoli, mikä tämmöisissä palkoissa on, niin on tietenkin se, että siihen kuuluu lomat, siis sen normaali sosiaaliturvan lisäksi, ja työterveyshuolto, ja tarvittaessa siis esimiehen sparraus. Se, että tätä ei tietystikään voisi lähteä esittämään ilman, että samalla tähän pitäisi panostaa niin kuin suurin piirtein puolet, tai saman verran, tai sanotaan 100% rahoitusta lisää, jotta tämän se nykyinen määrä näitä apurahavuosia voitaisiin muuttaa palkaksi. Sitten ehkä tästä voi jo ennakkoa sanoa sen, että tietysti se kysymys on se, että no mikäs tämä työnantajan direktio-oikeus tässä sitten olisi ja kuka se työnantaja sitten olisi. Niin tässä on pohdittu sellaisia vaihtoehtoja, että samalla tavalla kuin tieteen puolella, kun Suomen Akatemia jakaa tällaisia tutkijan paikkoja, niin hehän hakee omia palkkarahojaan sieltä. Ja silloin hakiessaan niin taiteilija nyt vastaavasti voisi niin sanotusti affilioitua johonkin organisaation, yhteisöön, tai mahdollisesti jopa Taike voisi ottaa sitten niiden osalta työnantajavastuuta, jotka eivät halua kiinnittyä mihinkään olemassa olevaan esimerkiksi osuuskuntaan tai olemassa olevaan ryhmään, tai se voi olla vaikka vastaava kuin kirjantalo tai erilaisia tällaisia organisaatioita. Ja se, että jos taiteilijan työ määriteltäisiin nimenomaan vapaan taiteilijan työksi, niin silloin sen esimiehen ja työnantajatahon tehtävänä olisi nimenomaan varmistaa se, että taiteilija saa tehdä sitä vapaata taidetta. Tietysti sitten meillä on jo nyt tällä hetkellä sellaisia esimerkkejä, jotka oikeastaan on aika vastaavia, että esimerkiksi Kansallisteatteri on palkkaa talon kirjailijan 3 vuodeksi. Eli häneltä tilataan 3 teosta esimerkiksi kerran tai 1 teos vuodessa. Silloin varmasti se kirjailijan ja dramaturgin niin kuin lähtökohta on se, että hänellä on jotain mielessään, mistä hän haluaisi puhua. Mutta on aika todennäköistä, että hän käy myös keskustelua esimerkiksi pääjohtajan kanssa siitä, että hei, kiinnostaako tämä teitä myös vai että minulla olisi tällaisia ja tällaisia ajatuksia. Sitten tietysti myös vielä se, että tällä hetkellä kun taiteilijat hakee apurahia, hehän tekevät työsuunnitelman. Toisin sanoen vastaavalla tavalla taiteilija voisi tehdä hakiessaan taiteilijapalkkaa sen niin kuin työsuunnitelman, minkä perusteella hänen sitä työtä niin kuin, tai arvioitaisiin, kuka tällaisen palkan voi saada. Mutta sitten siinä esimies sitten voisi vuosittain käydä sen työsuunnitelman läpi. Eli se olisi sitten se direktio-oikeus, että katsotaan, että saa sen tuen sitten siihen, että nyt taiteilija tekee sitä tämän tyyppistä työtä. Ja tosiaan ilman lisärahoitusta tietysti tällaista ei niin kuin voisi lähteä tekemään merkittävää lisärahoitusta. Tämä ei ole mikään uusi idea. Tämä on viimeksi ollut vahvasti esillä 70-luvun lopussa, jolloin muun muassa Kirjailijaliitto vahvasti ajoi taiteilijapalkkaa. Ja edelleenkään tämä ei ole vielä toteutunut. Tietysti silloin oli aika toinen ja ajatus. Tavallaan varmaan lähtökohta on ollut sama, että on katsottu, että taiteilija ansaitsee sen palkkansa eikä murusia, mutta se, että tietysti siellä oli vähän erilaiset vireet sille, että mitä sillä sitten haettiin. Sitten toinen iso on tämä taiteen erilaisten tukimuotojen kehittäminen. Eli periaatteessa havainto on se, että meillä on 3 tukea, mitä me tarvitaan. Me tarvitaan pitkäjänteistä valtionavustusta
erilaisille yhteisöille, organisaatioille, ryhmille, alustoille. Ja tällä hetkellä meillä on tilanne se, että meillä on tämä valtionosuusjärjestelmä esittäville taiteille ja museoille, ja sitten meillä on valtava vapaakenttä, jotka toimii oikeastaan aika pitkälle sen taiken erilaisten apurahoitusten varassa. Ja se taiken osalta, niin se rahoitus on hyvin, hyvin pientä suhteessa se, että minkälaista toiminta-avustusta tämmöisille yhteisöille ja alustoille voidaan antaa. Niin se havainto on, että meidän pitäisi saada sellainen rahoitusjärjestelmä, joka itse asiassa vahvistaa sitä, että on mahdollista olla erilaisissa toimintamalleissa riippumatta genrerajoista. Toisin kuin tämä vanha järjestelmä itse asiassa pohjautuu siihen, että meillä on erilaisia taiteen aloja, niin oikeastaan ehkä se pitäisi lähtökohtana olla se, että meillä on erilaisia toimintamalleja. Se voi olla jonkun tietyn taiteen alapainotteista, tai sitten se voi olla hyvin taiteiden välistä, tai se voi olla tosiaan, ne toimintamallit voi olla hyvin erilaisia. Ja tässä pitäisi olla hyvin joustava ja huokoinen systeemi. Ja periaatteessa kenen tahansa pitäisi pystyä hakemaan riippumatta taiteen alasta niin kuin samantyyppistä pitkäjänteistä tukea, koska ilman sellaista niin sitä perustoiminta on mahdotonta tehdä laadukkaasti. Ja tietysti tämän laadun varmistaminen on yksi, mikä tietysti tällä työryhmällä on ollut koko aika se tausta-ajatus, että meidän pitää saada sellainen järjestelmä, jolla pystytään vahvistamaan laatua sen sijaan, että meidän rahoitus sirpaloituu ihan hirveän pieniin osiin, jolloin kaikki kitkuttelee sen pienen tuen varassa. Ja tästä nyt esimerkiksi ihan se, mitä Taiteen edistämiskeskus voi tässä asiassa tehdä, niin on se, että tällä hetkellä niitä hakumuotoja on pitkästi yli 20. Toisin sanoen olisi järkevämpää, että se olisi isommassa kakussa ja siitä pystyisi jakamaan sitten keskimäärin isompia tukisummia niin, että sitten sillä rahoituksella voi myös tehdä jotakin niin kuin vahvemmin kuin tällä hetkellä. Myös tämä edellyttää tietysti merkittävästi lisärahoitusta, että me ei voida niin kuin tällä nykyrahoituksella, niin me ei voida saada aikaiseksi sellaista pitkäjänteistä tukea taiteille, minkä se ansaitsisi. Tässä kohdassa ehkä on hyvä kertoa siitä havainnoista, että minkä työryhmä on tehnyt, että meillähän tehtiin tosi iso ja valtava ponnistus varmaan 60- ja 70-luvuilla luotiin tämä nykyinen rahoitusjärjestelmä taiteelle. Ja se on edelleen jollakin lailla se pohja, mihin tämä nykyinenkin systeemi rakentuu. Mutta 80-luvulta alkaen meille lähti kasvamaan niin kuin meidän koulutusjärjestelmä ja taiteet pääsi siihen mukaan ja on osa ihan normi yliopistosektoria. Sen takia meidän taidealojen koulutus on vahvistunut merkittävästi. Meillä on huippuluokan koulutus, ihan siis mihin tahansa vertaa. Meillä on aivan loistava koulutus. Meiltä valmistuu todella hyviä taiteilijoita oikeastaan kaikilta taidealoilta. Mutta voisi sanoa, että se rahoitus, mikä tälle sektorille on sitten taas sitten sille, että ne pääsisivät sitten siellä töissä näyttämään se, mitä he osaavat, niin se ei ole pysynyt perässä, sen koulutusjärjestelmän perässä. Ja sen takia niin kun työryhmä ehdottaa, että tämä pitäisi ottaa paljon vakavammin, tämä taideala on se ydin luovissa aloissa. Ja se ilman taiteilija meillä ei ole kulttuuria eikä luovia aloja, jotka tulevaisuudessa on koko ajan merkittävämpi osa esimerkiksi meidän bruttokansantuotetta ja ylipäänsä sitä, että ihmisten ajankäyttöä, ihmisten, niin kun on koko ajan nähdään se, että ihmiset käy enemmän ja enemmän museoissa, koko aikaa ihmiset käyttää niin kuin kulttuuripalveluita ja nauttii taiteesta eri tavoin, niin se vaan kasvaa ja sen merkitys kasvaa ihan varmasti tulevaisuudessa vielä suuremmaksi kuin se on nyt, mutta että se rahoitus pitäisi saada vastaamaan sen merkitystä niin, että se on panostus johonkin, eikä niin, että se on jonkinlainen pölysokeri, jolle niin kuin annetaan almuja, joita sitten taiteilijat anoo myös. Toisin sanoen, niin kun tähän pitäisi lähteä vahvasti hakemaan. Mielestäni tämä on aivan olennainen osa tämä koko tukijärjestelmä, just tämä pitkäjänteinen tuki, koska sieltä nimenomaan pystytään maksamaan sitten taiteilijoille palkkoja, silloin kun he tekevät jonkun työsuorituksen. Otetaan nyt sitten kuvataiteilija, joka järjestää näyttelyn jonnekin museoon, niin hänen tekee työtä ihan sen näyttelyn järjestämiseksi.
niin siihen täytyisi olla mahdollista sillä organisaatiolla maksaa sitten tukea. Mutta se edellyttää sitä, että se on riittävän laadukasta ja isoa se tuki, mitä tämmöisille alustoille voidaan antaa, että se palkkaaminen on mahdollista. No sitten tosiaan meillä on se erilaiset tuotantotuet, niin se on tietysti yksi osa, mikä pitää olla myös tämän tämmöisen perusrahoituksen lisäksi. Ja sellainen joustava, niin kuin, että tulee erilaisia hankkeita ja näin, niin sille pitää olla tietysti myös omat instrumenttinsa. Ja sitten tämä henkilökohtaiset yksilötaiteilijat, niin siihen sitten me ehdotettiin sitä palkkaa. Sitten, mitäs sitten alueilla? No silloin 60-70-luvulla luotiin tämä läänin taiteilija ja toimikuntalaitos, joka siis aikoinaan tarkoitti sitä, että siellä oli toimikunnat alueilla, jotka oli oikeastaan voisi sanoa tämmöisiä niin kuin toimistoja tai jotka tuki taidetta, ja sitten läänintaiteilijat työskenteli alueilla. No nyt tällä hetkelläkin Taiteen edistämiskeskuksella on läänintaiteilijoita, mutta heidän työtehtävänsä on hieman erilainen kuin varmaan ehkä silloin alun alkaen ollut ajatus alueilla. Mutta sitten se toinen, tai yksi haluaa olla valtakunnallisesti merkittäviä ne alueet. Ja silloin niin kuin että jos meillä olisi tämmöistä pitkäjänteistä valtionavustusta saatavilla, niin silloin myös siellä alueilla voitaisiin rakentaa jokin vahvempi kokonaisuus ja alusta, joka pystyisi tukemaan alueella toimivia taiteilijoita ja siihen linkittyvää kaikkea toimintaa. Eli tämä nykyinen, me niin kuin nähdään ainakin se, että jollakin tavalla että nämä alueet voivat profiloitua eri tavalla, siellä on valmiiksi erilaisia, voisi sanoa, että profiileja, että jossakin on tosi vahvaksi kehittynyt joku tietty taiteen alue tai tietynlainen tapa toimia, niin niitä pitäisi pystyä vahvistamaan niin kuin luonnollisesti. Ja tai että tavallaan taiken pitäisi muuttaa ehkä nyt sitten sitä jollakin tavalla uudistaa sitä roolia alueellisena toimijana. Tässä on varmasti paljon keskusteltavaa, että millä tavalla tätä tehdään, mutta se on kuitenkin havainto, että jotain uudistumista pitäisi tehdä ja saada alueille vahvempia alustoja. Myöskin se, että meillähän on jo olemassa siis yksi vahva laitos, eli kirjastolaitos, että millä tavalla myös kirjastoja voisi kannustaa siihen, että vieläkin entistäkin enemmän kirjastotkin ottaisi roolia siis tämmöisen niin kuin ehkä monitaiteellisiksi alustoiksi. Vastaavasti, että alueella toimivat VOS-laitokset, miten ne voisivat olla huokoisemmin sinne alueen niin kuin taiteilijoiden kaikkien kokoisen alueen niin kuin moottorina. Sitten yksi iso, ehkä neljäs tämmöinen isompi asia, on tämä itse toimikunta, niin sanottu toimikuntalaitos, joka on siis luottamuselinlaitos. Eli se, millä tavalla, kun haetaan tällaista erilaista rahoitusta, niin millä tavalla arviointi tehdään. Eli työryhmä ehdottaa sitä, että taiteen arviointimalli uudistetaan ja hyödynnetään erilaisia, tehdään siis vertailuja, eli benchmarkataan muun muassa Suomen Akatemian vertaisarviointimalli ja muissa maissa olevia malleja ja yritetään sitten luoda sellainen suomalainen hyvä malli sitten tämmöisen vertaisarvioinnin perusteella. Yksi havainto on tietysti se, kuten tuli todettua, että taiteilijat tekee usein ilmaistyötä, niin se, että nyt sitten tässä itse taiteen vertaisarviointijärjestelmässä, kun taiteilijat arvioi toisiaan, niin silloinkaan nämä toimikunnan jäsenet eivät saa varsinaisesti palkkaa siitä työstä, mikä siinä on itse asiassa isoin työ, eli se apuraha-anomusten lukeminen ja niiden arvioiminen. Eli kokouspalkkiot kyllä tulee, mutta sitten se itse työ, niin sitä pitäisi jatkossa, siitä pitäisi maksaa palkkaa. Nyt jos ottaa esimerkiksi, että millä tavalla Suomen Akatemiassa tällä hetkellä tuo vertaisarviointimalli toimii, niin ehkä se keskeinen havainto on siis se, että siellä on tällä hetkellä vain kolme toimikuntaa, eli isot tieteenalat on niin kuin kolmessa paketissa, ja sen, eli toimikunnat tekee päätökset
mutta sen varsinaisen tieteen arvioin, tieteellisen laadun arvioinnin tekevät paneelit, jotka ovat aina kansainvälisiä, ja että kaikille näille sekä toimikuntien että panelisteille maksetaan palkkaa, ja se, että tosiaan se, tässä on tämmöinen kaksiportainen, ja ehkä vielä se, että siellä voidaan myös luoda paneeli silloin, kun on joku, löytyy sellainen tietty temaattisia hakemuksia, ja sen, vasta sen jälkeen, kun on huomattu, että okei, nyt vaikka ilmastotutkimuksen on tullut hyvin eri alueilta hakemukset, tehdään niistä yksi kokonaisuus ja haetaan sille paneeli. Tietysti Suomen Akatemiassa niitä hakemuksia on merkittävästi vähemmän kuin Taiteen edistämiskeskuksessa, mutta se hakemusten määrä johtuu aika pitkälle siitä, että niitä erilaisia hakukohteita on niin monta, ja samat taiteilijat hakee useasta eri hakukohteesta, eli meilläkin niin kuin voisi olla tietysti vähemmän niitä hakemuksia, jos se kakku olisi jaettu jotenkin toisin. Eli tässä oli noi olennaisimmat ehdotukset, jos mä käyn vielä pikakelauksella, siis ne, eli taiteilija-apurahoista taiteilijapalkkoja, sitten tämä taiteen tukimuotojen kehittäminen niin, että olisi mahdollista saada se pitkäjänteinen tuki erilaisille yhteisöille, alustoille, ja sitten myös jonkinlainen tuotantotukijärjestelmä, ja sitten tämä alueellinen toiminta ja sen uudistaminen, ja sitten tämä taiteen arviointijärjestelmä. Nämä ehkä neljä on semmoista keskeistä asiaa, ja nyt haluan avata sitten keskusteluun, ja tosiaan meillä on siellä Twitterissä, voi sitten heittää kysymyksiä ynnä muuta, me välillä otetaan sieltä Twitter-kysymyksiä myös esille. Eli aloitetaan keskustelu, eli mitä ajatuksia tämä herätti? Kuka haluaa rohkea aloittaa? Veli Markus. Veli Markus Tapio, Suomen kulttuurirahasto. Jos mä en varmaan tunne todellakaan kuin osan teistä, niin kertokaa kuka olette ja mistä tuutte. Joo, eli odota mikrofoni. Onko tekninen henkilöstö, joka saisi... Kannattaa ottaa ehkä toinen mikrofoni, jos siinä on paristot. No niin, sitten löytyy jo toimiva mikrofoni. Joo, kysymys liittyen tähän ryhmän toimeksiantoon, koska mä itse olin siis tässä vähän rinnakkaisessa työryhmässä aikoinaan, joka suunnitteli tätä valtionosuusjärjestelmän uudistamista, niin meillä annettiin hyvin selkeä ohje, että tuloksen tulee olla kustannusneutraali. Eli joo, jakakaa rahat toisella tavalla ilman, että se kakku kasvaa. Nyt tämän esityksen pohjalta näyttää siltä, että teillä on ollut niin kuin vapaammat kädet, että te olette saaneet esittää kakun kasvattamiseen liittyviä toimia. Onko näin? Joo, ei ole tullut mitään mahtikäskyä, että älkää ehdottako mitään kasvua. Että aika mahdotonta on varmaan ehdottaa mitään merkittävästi ainakaan uutta järjestelmää, jos rahoitus pysyy samana. Tietenkin mä en tarkoita sitä, etteikö jo pelkästään sillä, että rakenteita uudistamalla voidaan saada aikaiseksi asioita, mutta kyllä niin kuin on aika vaikea niin kuin lähteä eteenpäin, jos ei samalla niin kuin panosteta tälle alueelle. Ja mun mielestä tämä on iso tämmöinen poliittinen kysymys, että millä tavalla taidetta ja kulttuuria halutaan, miten sitä halutaan tehdä niin kuin merkittävämmäksi tuossa valtakunnan politiikassa, ja siihen pitäisi löytyy jonkinlaisia lääkkeitä, että millä tavalla sitä saataisiin nostettua. Mutta ilman sitä, että me merkittävästi esitetään ainakin jotain merkittävää, niin ilman sitä ainakaan keskustelu ei lähde käyntiin. Siellä Lätsä. Terve, Mattila Lauri. Joo, minulla on ehkä sellainen kaksosainen kysymys, tai jotenkin ensiksi havainto siitä, että Paula sanoi, että taiteilijat ei ole yhdenvertaisia
muihin työntekijöihin nähden, niin sitten myöskin se, että taiteilijat ei ole yhdenvertaisia toisiinsa nähden, että ne taiteilijat, ketkä työskentelee palkkatyössä, ne ketkä työskentelee pitkillä apurahoilla ja ne ketkä työskentelee työmarkkinatuella, niin sitten tavallaan niin kuin itsellä tähän ehdotukseen tulee just iso kysymysmerkki siitä, että mitä tapahtuu, jos sitä lisärahoitusta ei saada. Että lisää, niin kuin, tavallaan onko taika silloin vaan lisäämässä sitä taidekentän polarisaatioon niihin, ketkä saa tuloja siitä taiteestansa ja niihin, ketkä ei saa, koska silloin se tarkoittaisi sitä, että niiden taiteilijapalkattujen määrä edelleen niin kuin supistuisi, jolloin suurimman osan taiteilijakunnasta tilanne heikkenisi. Ja sitten mun varsinainen kysymys onkin se, että mikä on nyt taiken strategia sitten tämän niin kuin lisärahoituksen saamiseen? No varmasti taikelaiset tekee nyt sitten jatkossa, pyrkii tietysti vaikuttamaan poliitikkoihin siihen, että me saataisiin tämä asia jotenkin näkyvämmäksi tuossa valtion politiikassa. Voi olla, että on tuulimyllyjä vastaan taistellaan, mutta silti yritetään sitä. Mutta se, että mitä me voidaan tehdä. Nythän on jo tiedossa se, että vuodesta 2020 on tulossa esittäville taitoille 3 miljoonaa euroa sinne taiken puolelle. Eli mun ainakin henkilökohtainen tavoite on se, että meidän pitäisi pystyä jakamaan isompia tällaisia avustuksia, jotta niistä voitaisiin suositella, että maksetaan sitten palkkoina taiteilijoille, koska että pitäisi opettaa, että taiteilijat, joku työryhmästä ottaa sen esimies- ja työnantaja vastuun, ja sieltä maksettaisiin, ihan sitten työryhmissäkin ei maksettaisiin palkkoina. Vaikka tällä hetkellä se on mahdotonta, koska se, sanotaan se alaraja tämmöiselle valtion avustukselle on 40 000 euroa, ja niin kuin jokainen tietää vaikka varmaan oman palkkapussinsa suurin piirtein, niin sillähän ei niin kuin, sillä palkataan se puolipäiväinen sihteeri ja sitten joku pieni osa, joku tuoli, vähän niin kuin parturin tuoli jostain toisesta toimistosta, niin sillä ei pysty sen jälkeen se, siis ketään palkkaamaan. Ehkä voi hakea sitten, tämä puolipäiväinen sihteeri voi hakea niin kuin jotain muuta apurahoitusta taas ja saada hankerahoitusta. Ja ne taas on niin pieniä, että niistäkään ei pysty maksamaan sitten itse taiteilijoille palkkaa. Että tavallaan sen, että jos tätä pitkäjänteistä tukea annetaan, niin annettaisiin sitä sitten isompana niin, että siitä pystyttäisiin maksamaan edes jonkinlaisia palkkoja. Eli tämä, se on totta, että tämä polarisaatio tietysti on aika iso tällä hetkellä, ja kyllä olisi pyrkimys sitä kaventaa erilaisin toimin. Elina Kuusikko, Näyttelijäliiton toiminnanjohtaja. Minulla olisi kaikkiin slaideihin jotain kysymyksiä, mutta mä aloitan nyt ensimmäisestä siitä taiteilijapalkka-ajatuksesta. Ja siihen muistaakseni 3 kysymystä, mutta ensimmäinen kysymys liittyy siihen, että oletteko te siellä työryhmässä miettinyt sitä taiteilijapalkka-ajatusta niin kuin siitä lähtökohdasta, että se olisi nykyisten apurahojen pituinen, eli että se olisi sen vuoden pituinen työsuhde sitten, ja sitten se päättyy siihen? No siis nytkin niitä on eri pituisia, niitä on 1, 3 ja 5 vuoden ja varmaan joku saattaa myöntää puolivuotisiakin, alueilla on jopa 4 kuukauden. Eli mun mielestä siis niiden siis se on varmaan sitten semmoinen jatkokehittelyn paikka, mutta se hyvä puoli, mikä taiteilijapalkassa on, että niitä pitäisi joka tapauksessa niin pitkiä, että se työttömyysturva mahdollistuu, eli että saisi ansiosidonnaisen työttömyysturvan. Ja sitten toinen kysymys, joka liittyy vähän tähän samaan ajatteluun, niin on se, että muissa Pohjoismaissa on esittäville taiteilijoille tämmöisiä allianssijärjestelmiä, joissa esittäviä taiteilijoita on ikään kuin sellaisessa pankissa, jossa he ovat työsuhteessa. Ja se toimii oikeastaan niin kuin päinvastoin, kun tämä taiteilijapalkka toimisi, eli niin päin, että siellä allianssiin valitaan henkilöitä, joilla on kohtuullinen työllistyminen, mutta kun työsuhteet on aina lyhyitä, niin kaikkiin väleihin jää aina pätkiä. Ja sinne pääsee tietyllä työllistymistasolla ja sitten siellä säilyttää paikkansa, jos pystyy työllistymään sen allianssin ulkopuolella mahdollisimman paljon. Ja silloin se allianssi maksaa palkan vaan siltä ajalta, kun ei ole töissä. Eli käytännössä silloin vältetään tämä työttömyysturva byrokratia,
Ja sitten toisaalta siinä mallissa kannustetaan siihen niin kuin oman ammatin niin kuin työsuhteiden löytämiseen. Ja siellä on tietysti rajallinen määrä, eli aina valitaan, että ketä sinne pääsee, ja sitten jotkut aina välillä joutuu pois, mutta siinä on tämmöinen, voi sanoa, niin kuin elinikäinen mahdollisuus työllistyä, ja sitten sieltä kautta kaikille muillekin alan taiteilijoille järjestetään koulutusta ja sitten muita palveluita, eikä pelkästään sille allianssille, mutta tämä on niin kuin muissa Pohjoismaissa käyttöön otettu malli, ja mä tiedän, että Suomessakin Petra Havun mukaistaakseni oli jossain vaiheessa selvittämässäkin sen mallin soveltumista Suomeen, että onko sitä tässä työryhmätyöskentelyssä nyt käytetty, niin kuin vertailtu sitä tähän mahdolliseen taiteilijapalkkaan ja pohdittu sitä, kun nämä on niin kuin, voisi sanoa, niin kuin päinvastaiset ratkaisut. Mun mielestä nämä ei ole päinvastaisia, vaan samansuuntaisia ratkaisuja, eli pyritään työllistämään taiteilijoita. Tämä toimii siis muusikoille, tanssijoille ja näyttelijöille Ruotsissa. Käytännössä niitä on kuitenkin aika vähän, niitä on kuutisen, esimerkiksi, mä en muista, olisiko ollut tanssijoita 60 esimerkiksi siinä allianssissa. Se edellyttää sitä, niin kuin sanoit, että on säännöllinen pätkätyö, josta saa palkkaa, jotta ne, että siellä välissä on aina silloin tällöin joku työttömyysjakso. Mutta meillähän tällä hetkellä freelance-taiteilijoilla on sellainen tilanne, että niitä pätkätöitäkin on niin vähän, että ei niistä edes muodostu sellaista. Ja sitten juuri se, että koska kaikki on tulee apurahoina, niin et sä pääse tällaisen allianssin piiriin, koska sitä palkkatyötä on koko aika pätkätyöissä töissäkin liian vähän. Tai sulla on yksi apurahapätkä, sitten sulla on yksi kuukauden joku palkkatyö ehkä, ja sitten sulla on niinku jotain tämmöistä jonkinlaista toimeksiantoa tai jotain. Et se tulee niin, se on niin pienissä palasissa Suomessa, että mun mielestä se kannattaa ilman muuta siis selvittää, ja ollaan selvittämässäkin sitä, mutta mä en usko, että se on niin kuin ratkaisu. Se voi olla yksi ratkaisu sitten niin kuin tämän lisäksi, että tämäkäänhän tämä taiteilijapalkkakuvio ei ratkaise kuin niiden osalta tämän asian, jotka sen saa. Joo. Mutta niitä on kuitenkin niin kuin 500. Mutta se on ollut teille kuitenkin esillä, ja tämän asian selvittämistä jatketaan. Mutta sitten vielä kolmas kysymys liittyen siihen ensimmäiseen slaidiin, tai siihen ensimmäiseen ehdotukseen tästä taiteilijapalkasta, että kun siinä oli, että 100% lisätään rahoitusta, niin muistutatko vielä, että paljonko se tarkoittaa, montako miljoonaa? Joo, tällä hetkellä niin kuin lähemmäs 12 miljoonaa euroa menee siihen näihin taiteilija-apurahoihin. Eli pitäisi olla miljoonia. Teemu. Kiitos. Teemu Mäki, Suomen taiteilijaseuran puheenjohtaja. Hauska oli kuulla näitä visioita, ja ne kuulostaa mun mielestä kaikki hyviltä. Mutta se, että miten ne käytännössä tarkoittaisi ja olisiko ne hyviä, niin riippuu tietenkin siitä, että miten ne toteutettaisiin. Ja äkkiseltään näyttää siltä, että ne kaikki vaatisi merkittävää lisärahoitusta. Mutta musta on tosi hyvä, että työryhmä on rohkeasti miettinyt siltä pohjalta, että kyseessä ei ole nollasummapeli, vaan ideoidaan asioita, jotka edellyttää lisärahoitusta. Tähän monia kiinnostavaan taiteilijapalkka-ideaan, siihen haluaisin kommentoida vaan sen verran, että varmaankin suurin osa taiteilijoista ja taiteilijajärjestöistä ajattelee niin, että varovaisesti sillä tavalla, että sitä voitaisiin kokeilla tai olisi hyvä kokeilla, kunhan se vuosittain jaettavissa olevien apuraha- tai taiteilijapalkkavuosien määrä pysyisi vähintään nykyisellä tasolla. Että se kielteinen reaktio, mikä taiteilijapalkkaan monilla tulee, mä luulen, että se johtuu pääosin siitä pelosta, että no, tämä tarkoittaa sitä, että se oikeastaan jaetaan vähemmän ja harvemmille. Niin tätä reunaehtoa siinä olisi tärkeää pitää esillä. Muuten siinä on se vaara, että se kääntyy taiteelle haitalliseksi. Sitten vielä käytännön toteutuksesta, niin mun toiveeni ainakin olisi, että sitä rohkeasti kokeiltaisiin vaikka sillä tavalla nykyisen apurahajärjestelmän rinnalla, vaikka 5- tai 10-vuotisen jakson ajan erilaisia malleja, niin että osa taiteilijapalkalla työskentelevistä työskentelisi vaikka taiken palkkalistoilla, osa yliopistoihin kytkettynä ja näin poispäin, niin sitten olisi konkreettista kokemusta, että mitä se tarkoittaa taiteilijoiden kannalta, valtion kannalta ja taiteen vapauden kannalta. Ja nämä
Joo. Näin poispäin. Kyllä, juuri näin. Ja se olisi tavoitteena, että kokeilulla joka tapauksessa lähdettäisiin liikkeelle, jotta me saadaan ainakin tietoa sitten sitä seuraavia vaiheita varten. Joo, jos saa vielä toisen kysymyksen esittää. Siis, kun mä edustan siis yksityistä säätiötä, jos mä yritän miettiä, mikä on se yleisin taiteilijoilta säätiöitä kohtaan tuleva toivoen, että antakaa isompia apurahoja harvemmille. Ja siinähän, siis mä suhtaudun jossain määrin skeptisesti ajatukseen, että 100% yhtäkkiä tulee valtion rahaa lisää johonkin. Siispä se taiteilijapalkkajärjestely mun mielestä johtaisi tavallaan juuri siihen, että enemmän etuja harvemmille, mikä ei sinänsä ole niin kuin välttämättä siis niin kuin sellaisena tuomittava ajatus. Mutta siis mun ehkä oma pikkusen kriittinen suhtautuminen tähän ajatukseen tulee enempikin sitä kautta, että jos me mietitään vaikka tällä hetkellä tieteen puolella, mä todellakaan en pidä tästä analogiasta, että tiedettä ja taidetta aina rinnastetaan, mutta otetaan se nyt tähän esimerkiksi, niin meillähän on syntynyt järjestelmä, jossa meillä on palkkatutkijoiden ja apurahatutkijoiden erilaiset säädyt. Ja nyt tässä tavallaan oltaisiin tämä epäjatkuvuus sitten mahdollisesti siirtämässä sinne taiteen puolelle. Ja kun me mietitään, että apurahajärjestelmä tai mikä tahansa tämmöinen henkilökohtainen suora tukijärjestelmä, sehän voi tarjota niin kuin ainakin kolmea hyvää. Se voi tarjota niin kuin rahaa, se voi tarjota jatkuvuutta niin kuin sille omalle elämänsuunnittelulle, se voi tarjota prestiisiä. Mutta se, mikä on aika keskeinen ominaisuus tässä systeemissä, joka ei välttämättä maksas mitään, olisi tavallaan se, mitä tekin olette tässä yrittäneet niin kuin tavoitella, siis semmoinen niin kuin niiden kynnysten poistaminen, vaikkapa nyt yhteydessä niin kuin meidän eläketurva- ja sosiaaliturvajärjestelmä. Niin nyt tässä tavallaan oltaisiin poistamassa kynnyksiä yhdessä päässä, mutta rakentamassa niitä toisille. Niin kysymys, oletteko te miettineet sitä ilmeisintä niin kuin kynnyksen poistokeinoa, eli apurahan saattamista verolliseksi? Joo, no se on varmaan suurin piirtein sama asia, koska miten se on sitten verollinen ilman, että siitä maksetaan sitten niitä sosiaaliturvamaksuja ja niin edespäin. Että se, että varmaan jonkinlaisia malleja on ehkä muissa maissa, että niitä voidaan tietysti ja kannattaakin varmaan tutkailla. Meillä on hei täällä Twitterissä kysymyksiä. Otetaan Riitta täällä ensin ja sitten, sitten otetaan pari Twitteri-kysymystä ja sitten on Ristolla myös puheenvuoro. Joo, mä oon Riitta Kaivos ja opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja mä olin siinä VOS-työryhmässäkin ja mä halusin vähän nyt avata tätä rahoitusjuttua. Se valtionosuustyöryhmähän sai todella sellaisen ohjeen, että pitää tehdä se malli kustannusneutraalisti, tämä uusi malli. Mutta mehän ei tehty niin, me esitettiin sinne 10 miljoonaa euroa vuodessa lisärahoitusta. Ja nyt sitten, kun sitä ollaan tällä hallituskaudella toteuttamassa museoiden ja tämän vapaan kentän osalta, niin siihen kehykseen on tulossa vuodesta 2020 nyt plus 7 miljoonaa. Et kyllä mä näen, että se tapa, että nyt tehdään ehdotuksia ja keskustellaan nimenomaan niin kuin taidekentän ja taiteilijakentän kanssa siitä ja mietitään sen taiteen tulevaisuutta, niin se on se tapa, millä sitten saa niitä esityksiä tehtyä, olkoonpa luvattu sitten lisärahoitusta tai ei. Et sen takia niin kuin on tosi hyvä juttu, että näitä tehdään ja se antaa sen mahdollisuuden sitten myös tuolla valtion budjetin osalta tarttua niihin. Se, mikä tässä on tietenkin eri asia siihen VOS-ryhmään, on se, että se valtionosuusjärjestelmä perustuu siihen, että siellä tulee vain 1/3 valtion rahaa, 1/3 kuntarahaa ja 1/3 on lipputuloja. Ja sen takia tämä, niin kuin nyt kun me puhutaan kaikista taiteenaloista, niin tämä rahoituslogiikka on vähän erilainen ja tämä on tietyllä tavalla vähän haastavampikin tässä, koska tässä niin kuin osalla näistä taiteenaloista, kun puhutaan niin kuin kaikista taiteenaloista, niin siellä sitä kuntapalikkaa ainakaan ei ole. Ja sen takia tässä tietenkin voi olla, että on myös näitä vaikeuskertoimia enemmän, mutta että hyvä, että tehdään näitä ehdotuksia. Kiitos. Petra sitten vielä kommentoi työttömyysturva-asiaa.
Joo, mä oon Petra Havu opetus- ja kulttuuriministeriöstä myös. Tätä työttömyysturvaa koskevaa, tai mikä oli äsken tämä apurahojen asettaminen verolle, niin kuin se kysymys, mitä veli Markus Tapio tuossa nosti esiin, niin sikäli kun se asia koskee työttömyysturvaa, niin se verolle asettaminen ei ratkaise sitä, että työttömyysturvalaissa apurahat on ylihypättävää aikaa, eli niitä ei oteta huomioon, kun kerrytetään työssäoloehtoa ja sitten määritetään sitä työttömyyskorvausta, eli palkkatulo on se, jos taiteilija saa normaalia palkkatuloa, niin silloin hänelle kertyy se työttömyysturva samalla tavalla kuin muillekin palkansaajille. Tämä yksi tällainen juonne tähän näin. Saanko mä vielä jatkaa tähän, Petra? Joo, ole hyvä. Joo, siis näinhän se tietysti on. Se vain, niin kuin, että mitä meidän suomalainen erikoisuus, se kannattaa muistaa, että tämä veroton apuraha on suomalainen erikoisuus. Niin sehän johtaa tähän mikromanagerointiin, jossa me jaamme suuren määrän apurahoja suoraan ihmisille. Mutta tavallaan työsuhteisuuttahan lisää sen mahdollisuus, että kannattaa myöntää satojen tuhansien apurahoja organisaatioille, jotka palkkaavat ihmisiä. Et tavallaan se johtaa samaan lopputulokseen. Juuri näin. Sitten otetaan ne parit kysymykset sieltä Twitteristä. Joo, täällä on vilkasta keskustelu käynnissä, mutta nostetaan muita. Täällä on ihan tällainen huomio Mikael Kinaselta, apurahan muuttaminen palkkatuloksi nieleen rahoituksesta huomattavan osan. Onko tämän kompensointiin poliittista valmiutta? Joo, eli se on tuo äskeinen kysymys siitä, että tarvitaan lisärahoitusta. Mun mielestä tätä kannattaa lähteä vahvasti esittämään. Se on ainoa tapa yrittää saada jotakin edes aikaiseksi, että jos me ei esitetä mitään, niin ei sitä ainakaan silloin saa. Ja sitten jatkan vielä täällä, on myös vähän samaa keskustelua kuin täällä salissakin, eli myös Mikael Kinaselta, onko tarkoituksen mukaista, että järjestelmän voittajien määrä vähenee entisestään ja taiteen monipuolisuus samalla vähenee? Vastaavaa huolta on esittänyt muutama muukin keskustelija. Kalle Mustonen muun muassa, taiteen vapaus on vaakalaudalla, jos aletaan puhumaan työsuhteisesta työskentelystä apurahan sijaan. Mutta sitten täällä on muutama ihan kysymys. Hanna Hannus kysyy, että kiinnostaisi kuulla myös, mitä on ajateltu taiteen ja taiteilijan vapauden toteutumisesta tässä vaihtoehdossa. Vähän samaa ajatusta, työnantaja-työntekijä suhde vastuineen ja velvollisuuksineen on kuitenkin hyvin erilainen kuin mitä apurahan saajan suhde apurahan myöntäjään on. Joo, no tämä on varmaan se kysymys, mikä herättää taiteilijoissa huolta, että no mitenkäs nyt sitten sen mun taiteen vapauden kanssa käy. No toisaalta meillä on ihan vastaava tieteen vapaus ja meillä on kuitenkin tutkijat saa palkkaa, tosin sielläkin on juuri niin kuin äsken kuultiin, niin on tämä, miten mä sanon, kahdessa kategoriassa on nämä apurahatutkijat ja sitten on nämä esimerkiksi Suomen Akatemian palkkatutkijat, jotka kaikki affilioituu johonkin tutkimuslaitokseen tai yliopistoon. Mutta toisaalta, mä en tiedä, se on varmaan sellainen neuvottelu, taiteen vapaus on varmaan sellainen niin kuin iso jatkuva kysymys, jota neuvotellaan koko aika, ja se liittyy varmaan, on vähän erilainen tilanne eri taiteen aloillakin, ja sitten, että milloin organisaatiossa, kun me puhutaan taiteen vapaudesta, niin kysymys eri asiasta, että organisaatioiden voidaan ja pitääkin ohjata niin kuin sitä valtion rahoitusta, että mihin se menee. Se on yhteistä rahaa ja sitä pitää katsoa, mihin se menee. Mutta yksilöllä, taiteilijalla on varmasti ajattelun ja ilmaisun vapaus. Ja se, että jos tämmöiset apurahat tehtäisiin palkkatyöksi, niin mä en itse näe sitä, että se mitenkään niin kuin tekisi sitä mahdottomaksi sitä taiteen vapautta, jos se työkerran määritellään nimenomaan, että tämä on vapaan taiteilijan työtä. Ja ihan vastaavia tapauksia kuitenkin tälläkin hetkellä tapahtuu niin kuin taiteen kentällä, että joku organisaatio tosiaankin sanoo, että pyytää jotakin, että teetkö meille jotain ja onko sulla jotain ideoita, ja sitten se taiteilija tekee sitä, mitä hän haluaa. Sitten toisaalta, jos ajatellaan, otetaan niin kuin, että minkälaisia erilaisia versioita tästä taiteilijan vapaudesta nyt sitten on, että jos esimerkiksi kirjailijat, he hakee jotakin kustantajaa omalle teokselle. Sitten siellä on kustannustoimittaja, jonka kanssa käy tosi tiivistä keskustelua, että ota tämä kappale pois ja tee tota, ja tämä kannattaisi tehdä ehkä näin. Ja sehän on kirjailijan apuna siinä. Ja sitten taas muusikot soittaa ihan nuoteista, ja siellä on joku kapellimestari ihan johtamassa näitä nyt kovempaa ja nyt hiljempaa. Ja kuitenkin siinä on jollakin lailla se taiteen vapaus silti olemassa. Ja taas sitten toisaalta, että tilataan ohjaajilta
töitä ja että teetkö meille jotain, mitäs, onko sinulla jotain ideaa teatterissa. Että niitä on niin kuin hyvin erilaisia tapoja niin kuin ehkä hahmottaakin sitä taiteen vapautta, mutta mä en itse näe, että tässä olisi niin kuin, että se merkittävästi eroaisi siitä, miten tälläkin hetkellä taiteilijat toimii vapaasti. Että tässä tietenkin niin kuin, tätä pitää just testailla vähän, että onko siinä jotain vaaranpaikkoja. Sieltä Lätsä. Joo, niin ehkä tuohon taiteen vapauteen, että tavallaan siihen voisi lähteä vaikka siitä, että läänin taiteilijan duuni olisi vapaan taiteilijan duuni. Että sit niinku, jos taike itse on niinku hyvin vahvasti ohjannut niin, että siinä duunissa ei saa tehdä taidetta, vaikka se on taiteilijan duuni, niin sit se on niinku ymmärrettävää, että näitä huolia nousee. Tai että kun tosi iso osa rahoituksista on kohdennettu niinku jonkun poliittisen tendenssin mukaan, että tehkää sosiaalityötä, kiitos, niin silloin nämä mun mielestä huolet on tosi ymmärrettäviä. Sitten ehkä tuohon Velimarkuksen pointtiin siitä, että heille tulee viestiä siitä, että jakakaa enemmän ja vähemmälle niin kuin väelle, niin mua kiinnostaisi tietää, että onko sitä kysytty apurahan saajilta vai niiltä, ketkä ei ole saanut apurahaa. Että jotenkin leimallisena sekä VOS-prosessille että tälle prosessille tuntuu olevan se, että ne, ketä siinä prosessissa on mukana, niin ne on niitä, ketkä on mukana niin kuin jo etabloituneissa taiteilijajärjestöissä tai instituutioissa tai ryhmissä. Ja sitten on iso osa erityisesti nuoria taiteilijoita, jotka on niin kuin kokonaan pihalla siitä keskustelusta. Jos katsoo vaikka tämä jengi, että minkä ikäistä porukkaa täällä on nyt paikalla, niin se näkyy myös tässä tilassa. Ja silloin niin kuin tuommoiset mielipiteet, niin kuin, että jakakaa vähemmän ja harvemmalle, niin ne pääsee esiin. Ja ikään kuin se olisi joku totuus, kun sitä kysytään vaan niiltä, ketkä on jo siellä järjestelmän sisällä. Jes, kiitos. Joo, mutta se on ihan aito ongelma meillä, että se rahoitus jakautuu niin pieni osi, että sitten kukaan ei pysty tekemään kunnolla. Mutta se, mistä sä puhut, niin on, liittyy just tähän siihen, että meillä on valtavan hyvä koulutusjärjestelmä, ja sitten tämä taiteen tuki, valtion tuki ei ole pysynyt sen koulutusjärjestelmän kehittymisen mukana, ja että meillä koulutetaan hyviä taiteilijoita. Tietysti tulee sitten kysymys siitä, että joku sanoo, että okei, meillä koulutetaan liikaa taiteilijoita, koska kaikille ei ole töitä. No sekin pitää varmaan osittain paikkansa. Että 90-luvulla koulutus, taide- ja kulttuurialan koulutus räjähti, ja nyt sitä on vedetty niin kuin takaisinpäin jonkun verran. Mutta se, että kyllä niin kuin jokaisen taiteen alan kouluttajan pitää katsoa myös sitä määrää, että minkä verran koulutetaan sinne kentälle. Että ottaa vastuuta myös niistä ihmisistä, jotka sinne koulutukseen tulee. Että tuntee se kenttä. Että nyt se, siis että pitää toimia toisen monella rintamalla. Siis se, että pitää katsoa kriittisesti sitä koulutusmääriä. Minä aikana mitäkin päätöksiä on tehty, että minkä verran milloinkin koulutetaan. Ja mikä on tämä, että jos tämä rahoitus ei ole pysynyt perässä, niin tietenkin meidän pitää yrittää saada sitä rahoitusta nyt isommaksi, että me voitaisiin tehdä tälle asialle jotakin, mutta se mun piti sanoa vielä tästä taiteen vapaudesta, että mun mielestä se, mikä nyt eniten tässä nyt tietenkin taiteilijan vapautta niin kuin rajoittaa, niin on juuri se resurssien puute. Mitä sä sitten teet, riippuen tietenkin taiteen alasta, että jos sulla ei ole niin kuin mahdollisuutta edes tehdä sitä, niin kyllähän sekin rajoittaa. Ja tietysti myös monella alalla, jos tehdään ryhmissä, niin se on jatkuvaa neuvottelua sen ryhmän kanssa, että siis tämä keskustelu taiteen vapaudesta on varmaan hirveän monipuolista, tai pitäisi olla, ja me ei niin kuin työryhmänä ole ryhdytty niin kuin sitä tavallaan tätä keskustelua käymään, vaan me yritetään tehdä nyt jotain tai esittää ratkaisuja, joilla me nyt tähän nykytilanteeseen voitaisiin tuoda helpotusta. Ristolla olisi täällä. Joo, Risto Ruohonen, taideneuvoston puheenjohtaja nykyisellään. Mulla on ehkä enemmänkin kommenttia, mutta samalla myös kysymys. Se on se, että tämä taiteilijapalkkakysymys on sinänsä varmaan hieno, tai on hieno kehittämisajatus, mutta mä luulen, että työryhmässä
samoin kuin näissä keskusteluissakin tulee esille, että on aika paljon sellaisia kysymyksiä, jotka siihen sitten liittyy ratkaistavaksi, ja jos näin onnelliseen lopputulokseen päästään, sitä varmaan olisi, niin kuin Teemu taisi viitata siihen, että se on varmaan sellainen, mitä pitää kehittää, siis tarkoittaa sitä, että se ei välttämättä niin kuin tule kertalaakilla. Ja siitä syystä niin sen rinnalla toivottavasti työryhmä pohtii näiden nykyjärjestelmään liittyvien ongelmien ja esteiden purkua, jotka liittyy siitä, että millä tavalla apuraha kohtaantuu suhteessa sosiaaliturvaan ja muuta, tai ainakin yrittää sitten käynnistää sitä. Ja sitten toinen asia, josta taideneuvosto on omassa prioriteettipohdinnassaan asettanut itse asiassa ensimmäiseksi, on se, että aloitteet siitä, että apurahojen ostovoima korjattaisiin edes 10 vuoden, mieluummin parinkymmenen vuoden takaiselle tasolle, koska silloin se merkitys sinällään olisi varmasti merkittävämpi. Ja tämä osittain siitä syystä, että jos päästäisiin tämmöiseen onnelliseen ratkaisuun, että taiteilijapalkkakysymys lähtisi liikkeelle, niin näissä järjestelmien muutoksissa on kovin helposti semmoinen tapa toimia, että ikään kuin lähdetään siitä tasosta, joka on sen edellisen järjestelmän pohjatasona. Ja jos me ollaan useimmat sitä mieltä, että nykyisen apurahan ostovoimataso on niin alhaalle painunut, kun siihen ei ole pystytty tekemään niitä kaikkia korjauksia, niin se olisi todennäköisesti myös väärä taso lähteä siinä liikkeelle. Ja siitä syystä että tässä rinnalla pistettäisiin panoksia ja painetta myös siihen, että voitaisiin apurahojen ostovoimakorjaus tehdä. Todennäköisesti sitäkään ehkä ei voi tehdä kerralla, mutta vaikka parissa aallossa, koska minulla on sellainen mielikuva, että tällä saattaisi olla sit myös vaikutusta näillä kahdella asialla, sekä näiden esteiden poistamisella että tällä ostovoimakorjauksella, myös siihen kenttään, joka saattaisi edelleenkin jäädä apurahakentäksi, eli yksityisten säätiöiden jakama tukitaiteelle, joka on tässä rinnalla kasvanut. Se merkitys on siis 30 vuodessa muuttunut ihan ratkaisevasti. Et se on niinku tavallaan se, mikä on sanoisiko nyt sitten, jossain määrin puskuroinut sitä, että valtion järjestelmä ei ole pystynyt kasvamaan alan kasvun myötä. Ja tästä syystä niin nämä kaksi kysymystä, tavallaan niin kuin nykyjärjestelmän valuvikojen jatkuva miettiminen ja korjaaminen, plus sitten, että siinä rinnalla, myös siinä kohtaa, kun tämä päästäisi kokeiluvaiheeseen, voitaisiin saada ostovoimakorjauksia nykyisen apurahajärjestelmään. Joo, kiitos. Tämä varmasti tosi tärkeä huomio on tosiaan se, että nämä apurahat ovat jääneet jälkeen tässä ostovoimassa. Ja mistähän se johtuu? Kun palkathan nousee, aina on joku, joka pitää huolta siitä, että palkat nousee. Pidetään itsestään selvänä, että palkat jotenkin jossain vaiheessa nousee. Mutta kuka välittää siitä, että ne apurahat nousee? Tämä on niin kuin osa tätä ongelmaa, että tämä järjestelmä on niin kuin yksinkertaisesti vanhanaikainen. Se, niin. Joo, jonkinlaiset korotukset tulee, mutta jotenkin se joka tapauksessa näkyy ihan konkreettisesti, että se ostovoima ei ole pysynyt palkkojen perässä. Että jokin ongelma siinä on. Että se ei kuitenkaan toimi sillä samalla logiikalla kuin muut. Sitten se, että joo, varmaan kannattaa aina hakea pieniä parannuksia, mutta oikeastaan se, mä en tiedä kuinka moni tämän jakaa meidän työryhmästä, mutta että ainakin mun huomio on se, että kun me paikataan vähän tosta ja haetaan pikkasen tosta ja pikkasen tosta, niin se, tämä kokonaisuus ei oikeastaan pääse. Et mun mielestä voisi ainakin nyt niin kuin rohkeasti lähteä hakemaan niin kuin isompaa muutosta. Ota se, takana oli ensin. Hei, mä oon Netta Norro osuuskunta Lilitistä ja mä edustan tätä osuuskuntaorganisaatiota täällä, joka on käsitellyt näitä asioita. Me ollaan 22 vuotta oltu olemassa ja tarjotaan jäsenille siis nimenomaan työsuhteista tapaa työllistyä ja nimenomaan pätkätyöläisille ja niille ikään kuin itsestään työllistäjille ja kaikille näille identiteeteille, joita taiteilijat
tavallaan tunnustaa tai joihin he identifioituvat. Ja kannatusta suuresti täältä suunnasta sikäli, että me ollaan niin kuin sen verollisuuden kannalla ja ollaan myös palkan kannalla ja näin niin kuin työnantajan näkökulmasta ja siihen työnantaja-työntekijäsuhteeseen, kun me ollaan keskitytty tosi pitkään, niin olen sitä mieltä, että radikaaleja ratkaisuja ehdottomasti tarvitaan. Ja samalla voitaisiin käsitellä myös aika isosti tällä hetkellä työttömyysturvaa tai työttömyysturvalakia sikäli, että tuntuu, että sitä on paikkailtu sieltä täältä ja tuolta. Ja tällä hetkellä meidän jäsenillä on isoja ongelmia liittyen siihen, että keitä he ovat. Kun Suomessa on statusjärjestelmä, jossa on kaksi statusta, yrittäjä ja työntekijä, niin tavallaan sillä rajapinnalla on paljon kaiken näköistä meneillään tällä hetkellä. Se ei ole ollenkaan itsestään selvää eikä ollenkaan selkeää. Ja jos otetaan esimerkkejä muualta Euroopasta, niin on paljon monimutkaisempia statusjärjestelmiä olemassa. Ja en ole niiden kannalla ollenkaan, että sikäli tämä meidän yksinkertaistettu järjestelmä on tosi hyvä. Mutta joo, tämä oli lähinnä tämmöinen kommentti, että ilolla kuuntelen tätä keskustelua. Joo, kiitos. Ja tämä osuuskuntamalli on tietysti yksi sellainen, mikä esimerkiksi voisi toimia hyvinkin juuri tämmöisenä työllistävänä tahona. Ja yksi idea, mikä liittyy tähän vielä tähän taiteilijapalkkaan, että olisi jopa mahdollista niin, että se onkin organisaatio, joka hakee tietylle taiteilijalle sitä taiteilijapalkkaa. Että tämmöisiä niin kuin mahdollisuuksia on, ja se liittyy myös tähän taiteen vapauteen, että taiteilijaryhmä voi perustaa osuuskunnan ja niin kuin ikään kuin sitä kautta lähteä toimimaan. Meillä on nimenomaan tällaisia niin kuin ryhmittymiä meidän osuuskunnan sisällä, siis liittyen erilaisiin tiloihin tai ammattialoihin tai ihmisiin, jotka tekee töitä yhdessä. Ja sitten toisaalta nyt on huomattu sellainen tendenssi, että apurahatahoja myös kiinnostaa tällä hetkellä maksattaa apurahoja esimerkiksi meille, niin että sitten siitä maksetaan sille jäsenelle palkkaa nimenomaan, ja näin sitten esimerkiksi ansioturva karttuu, mutta se ei ole mitenkään itsestään selvä, tai siinä on kaikennäköistä mutkaa aika paljon tällä hetkellä, että sikäli keskustelu on tosi tärkeää. Joo, ja täällä esimerkiksi nyt lukee, että Kalle Mustonen kommentoi, että perusongelma on siinä, että insinööri Suomessa arvosteta taidetta. Olisiko silläkin jotain tekemistä, että nämä on apurahoja, siis että taiteilijat saa apurahoja? Toisaalta se mielikuva luodaan jo sellaiseksi, että nehän on jotain, joita avustetaan jollakin tavalla. Että tuhlataan rahaa johonkin tällaiseen. Että miksi se, että jos taiteilijat saa palkkaa, niin ymmärretään se, että taiteilijat on korkeasti koulutettua. Itse asiassa taiteilijoiden koulutusaste on korkeampi kuin keskimäärin muilla sektoreilla. Eli meillä on korkeakoulutettuja taiteilijoita, jotka tekee hyvää työtä, osaa tosi paljon, ja he saa, ja että tavallaan niin kuin sen palkkatyön niin kuin lisääminen niin kuin monia eri toimenpiteitä tehden niin olisi tosi tärkeää. Tämä on vain yksi, joka ehkä voisi boostata jollakin tavalla, että nämä taiteilija-apurahat olisivat palkkoja, niin se voisi boostata sitä ajatusta, että nämä taiteilijat tekevät työtä ja siitä pitää maksaa palkkaa. Saksa sanoi vielä yhden pienen kommentin. Tavallaan tästä tuli nyt keskustelu, mutta siihen, että palkkaan, niin kuin ajatukseen palkasta liittyy aina se turvallisuus. Ja me tällä hetkellä mietitään aika paljon sitä niin kuin luovan työn uutta turvallisuutta. Meillä on siitä keskustelutilaisuuskin tulossa tässä kuussa. Ja liittyen siihen, että palkkaan liittyy siis nimenomaan se perusturvallisuuden tunne, ja se ei ole pelkästään sitä, että saa palkkaa, mutta siihen liittyy se, että seurataan työn aikaa, siihen liittyy se, että on jonkinlainen työhyvinvoinnin järjestelmä ja työn tekemisen seuraaminen ja ohjaaminen ja nimenomaan se esimies, joka on olemassa ja siihen liittyvä turva. Että se on iso asia, siinä on paljon kaikenlaista. Joo, eli tämä on tietysti yksi, meillä on tulossa joku seminaarikin juuri tästä, joka liittyy näihin apurahataiteilijoiden hyvinvointiin. Että kaikesta tällaisestahan sitten taiteilijat usein sitten, tai apurahataiteilijat on ulkopuolella. Sitten yksi pointti, mitä ei otettu vielä esille, on se, että taiteilijapalkat, että jos siihen panostettaisiin, niin siitähän palautuu valtiolle sitten verotuloja. Niin tavallaan se voisi olla mataloittaa sitä kynnystä, että miksi tähän ehkä haluttaisiin myös lähteä. Sitten täällä on Twitterissä kysymyksiä.
Joo, muun muassa tämmöinen Jukka Hautamäeltä kysymys. Otetaanko uudistuksessa huomioon eri taiteenalojen, esimerkiksi kuvataide, tanssiteatteri ja niin edelleen, erityisluonteet tuotantoprosesseissa? Kysykö se uudestaan se alkupuoli siinä? Otetaanko uudistuksessa huomioon eri taiteenalojen erityisluonteet tuotantoprosessissa? Joo, eli tavoitteena, tämä liittyy ehkä siihen tähän pitkäjänteiseen tukeen yhteisöille ja organisaatioille, eli sen nimenomaan pitäisi pystyä ottamaan huomioon oikeastaan kaikenlaiset erilaiset tuotantomallit ja pikemminkin tukeakin siinä, että erilaiset tuotantomallit, toimintamallit olisi mahdollisia. Tällä hetkellä, jos me ajatellaan valtionosuusjärjestelmässä olevia esimerkiksi teattereita, ne toimii hyvin samanlaisella toimintamallilla. Meillä on muutamia erityispiirteitä, muutamalla on, jotka toimii jotenkin enemmän alustamaisesti, mutta että meidän pitäisi, se järjestelmä pitäisi mahdollistaa erilaiset tuotantomallit ja genrerajojen ylitykset, ettei ole niin kuin pitkäjänteessä tukea vain tietyille taiteilla. Eli se näkyy, että myös ne sanotaan perinteiset tämmöiset taidealat, niin kuin kuvataide ja kirjallisuus, jotka ajatellaan, että ne on niin kuin yksilöitä, jotka työskentelee jossain niin kuin omassa työhuoneessa, niin, ja ehkä säveltäjät tai näin, niin se työ, mitä tulevaisuudessa taiteilijat tekee, se näkyy hyvin jo tuossa taideyliopistossa. Niin sinne muodostuu, että kirjailijat haluaa perustaa kanssa jotain omia alustojaan, kuvataiteilijat perustaa omia gallerioita, tavallaan vähän tämmöisiä, että ne voisivat yhtä hyvin toimia osuuskuntamallista tai näin, että se, että minkälaisissa, tai että mediataiteilija voi tarvitsee pitkän, tai siis ensemblen, jonka kanssa työstää, kehittää omaa taiteellista laatuaan, näkemystään, niin siihen tarvitaan pitkäjänteistä tukea. Niin meillä on paljon ongelmia, jotka on niin kuin tullut sen perinteen takia ja sitten tämmöisiä rajoituksia. Ja tämän pitkäjänteisen tuen pitäisi mahdollistaa kaikki tämä ja siinä mielessä juuri ottaa huomioon se taiteiden erilaisuus. Täällä on Veli. Joo, Veli Granö, edustan täällä visuaalisten taiteiden toimikuntaa, puheenjohtaja. Mä tuohon Riston puheeseen vaan haluaisin vielä jatkaa, että siis kun te puhuitte, että koko järjestelmä oltaisiin jollain tavalla sitten uudistamassa, mikä varmaan olisi todella hyvä, että näitä vinoutumia korjattaisiin siellä, niin tämä mikä on nyt havaittu, että eri taiteenalat on siis todella erilaisessa asemassa. Eli kun lasketaan saapuneita apurahahakemuksia ja sitten myönteisiä päätöksiä, niin siellä on, puhutaan tällaisista prosenteista kuin 40% suhteessa reiluun 10%, jota siis tätä reilua 10 edustaa siis visuaaliset taiteet. Ja kuvataiteilijat on siis erityisen huonossa hapessa siinä systeemissä. Että onko tässä ajateltu, että tässä yhteydessä sitten, jos tätä järjestelmää uudistetaan, niin myöskin puhuttaisiin näihin epäkohtiin? Ja tämä on hyvä esimerkki siis siitä, että jos me katsotaan sitä koko järjestelmän kokonaisuutta, niin nämä yksilöapurahat on painottu nimenomaan kuvataiteilijoille, mutta sitten taas sitä muuta toiminta-avustusta ei sillä tavalla ehkä ole sitä, niitä alustoja, missä sitten, että meillä on tiettyjä museojärjestelmää, mutta kuvataiteilijoiden ongelma on juuri se, että ne toimii yksin ja siellä ei ole ketään palkanmaksajia. Toisaalta sitten siinä vaiheessa, kun eläkeikä alkaa lähestyä, niin huomataan, että sulla ei ole mitään. Että on tosi vaikea työskennellä niin kuin kuvataiteilijana, niin kuin, että sä saisit jotenkin elantoa siitä. Sama koskee, että kirjailijoille on enemmän niin kuin näitä yksilöapurahoja. Mutta sitten taas tämä valtionosuusjärjestelmä, niin se on rakennettu ikään kuin tällaiselle ryhmätaiteille. Eli niille on sitten, tai pääasiassa siis on teatterit ja orkesterit, ja sitten nyt sitten on, että tavallaan tämä genret saattaa rajoittaa just sitä, mutta meidän pitää katsoa kokonaisuutta. Että jos katsoo yhdestä kulmasta sitä, niin se asia näyttää jostain kulmasta tietynlaiselta ja toisesta kulmasta vähän toisenlaiselta, mutta pitää katsoa kokonaisuutta, jotta hahmottaa sen, että mikä tässä itse asiassa nyt sitten mättää. Mutta juuri tästä on kysymys, että siksi tätä pitää katsoa kokonaisuutena, että ei voi katsoa vain yhdestä näkökulmasta, koska se vääristää sitä peiliä tai kuvaa. Että tavoitteena nimenomaan olisi luoda, että mikä, tai mä tiedän, että kentällä liikkuu esimerkiksi keskustelu siitä, että mikä olisi kuvataiteen VOS. Ja tavallaan, että jotakin sille niin kuin kuvataiteelle asemalle pitää myös
pystyä tekemään tässä yhteydessä. Nea täältä, varmaan onko Twitteri-kysymys? Joo. Mä nostan tuolla salissakin paikalla olleen veli Markus Tapion ajatuksen. Tästä on nimittäin keskusteltu työryhmässä. Liian usein ajatellaan, että apuraha on yhtä kuin taiteilijan ansiotaso. Jos taiteilijan rahoitusasemaa halutaan parantaa, on poistettava esteitä taiteilijan omalle tulon hankinnalle. Joo, myöskin hyvä pointti. Eli tämä ehkä liittyy siihen, että pitää toimia monella rintamalla. Tämä liittyy esimerkiksi siihen, että koulutuksessa pitää kehittää koko ajan työelämävalmiuksia. Liittyy siihen, että taiteilijat voi perustaa näitä osuuskuntia. Taiteilijat perustaa tälläkin hetkellä itse asiassa, se on jännittävää, taide- ja kulttuurisektorilla on enemmän yrittäjiä kuin muilla sektoreilla. Ja yhdessä vaiheessa esimerkiksi taideyliopistossa tehtiin näitä yrittäjyyskyselyitä, niin huomattiin se, että taideyliopiston valmistuneet perustaa enemmän yrityksiä kuin Aalto-yliopistosta valmistuneet opiskelijat. Ja tämä on tietenkin yksi, että ne tämmöiset yrittäjyystaidot on tietenkin juuri se yksin yrittäminen, on semmoinen, mitä, tai ylipäänsä yrittäjyystaidot, niitäkin tarvitaan. Mutta sitten tietysti me joudutaan nojaamaan nyt, tai toivotaan, että kun seuraavassa vaiheessa sosiaaliturvajärjestelmä uusitaan, että se parantaisi myös taiteilijoiden asemaa, koska tietenkin joku perustulokokeilu näille taiteilijoille olisi myös kiva tehdä, koska siinä näkyy se, mitä se niin kuin boostaisi. Tämä on sellainen erityisryhmä. Mutta toivottavasti se sosiaaliturvajärjestelmä selkiytyy, ja siinä löydetään ratkaisuja esimerkiksi just tähän, mistä tuossa oli tässä osuuskuntien työntekijöissä, niin kuin mitä ongelmia on siinä, että on vain joko yrittäjä tai työsuhteessa. Että juuri nämä taiteilijathan toimii tämmöisessä välitilassa usein. Ja vielä Hanna-Maria Anttilan kysymys. Jos organisaatio voisi hakea taiteilijapalkkaa taiteilijalle, niin siirtyisikö silloin osa vuosiapurahoista organisaatioiden toiminnan rahoitukseksi? Tämä on yksi huoli, mitä tuolla keskustelussa myös on ollut. Joo, no mun mielestä pitäisi turvata kuitenkin se, että tämä on nimenomaan se vapaan taiteen niin kuin varmistaminen. Se, että meillä täytyy olla kuitenkin sellaisia yksilötaiteilijoita, jotka saa ajatella, jotka ideoi, tekee rauhassa pitkäjänteistä työtä, että se ei ole sama. Että pitää toimia sekä niin, että ne organisaatiot pystyy palkkaamaan ihan omaehtoisesti niin kuin taiteilijoita, mutta mun mielestä tällä taas varmistettaisiin se, että taiteilija, että se on kuitenkin kyse siitä, että se on taiteilijalähtöistä, että mahdollisesti molempia tarvitaan. Kiitos. Me ollaan nyt keskusteltu aika pitkään siitä taiteilijapalkkaehdotuksesta, ja mun mielestä se, että työryhmä tuo tähän niin kuin taiteilijoiden toimeentulo ja sosiaaliturvaan liittyvään ongelmaan ratkaisuehdotuksen, niin se on hyvä, koska se lisää sitä keskustelua, että siitä keskeisestä ongelmasta, mikä taiteilijoilla on, eli toimeentulo ja sosiaaliturvan yhdistäminen, toimeentulo siitä työstä ja toisaalta sitten sosiaaliturvan saaminen niin kuin sen huonomman ajan turvaksi. Ja se on tärkeää, että siihen etsitään erilaisia vaihtoehtoja. Tässä on muun muassa apurahojen korottaminenkin tullut myös esille, että kaikenlaisien vaihtoehtojen pyörittäminen on hyvä, ja se on hyvä, että OKM on ottanut siinä asiassa roolia ja tulee näitä erilaisia ehdotuksia. Mutta mä toivoisin, että keskusteltaisiin myös niistä toisista ehdotuksista, mitä täällä on nyt siinä työryhmällä esillä ollut. Että täällä tuli Kirsi Korhoselta ja nyt tästä mun naapurista Teatterikeskuksesta tuli jo myöskin tuonne Twitteriin kysymys siitä, mikä mä olisin itsekin tuossa aikaisemmin jo esittänyt, että kun teillä oli se seuraava ehdotus, oli tämä niin kuin siiloutuneisuuden ja pitkäjänteisyyden ja liikkuvuuden, genrejen välillä liikkumisen muiden osalta oli ehdotus, ja sitten oli se alueellisuus ja sitten se vertaisarvioinnin muuttaminen, ja kaikkiin niihin ilmeisesti liittyy jonkinlainen lisärahoitus, niin olisi hyvä kuulla, että jos työryhmällä nyt on jo joku ehdotus niiden lisärahoitusten määräksi, vai onko semmoinen asia, että te tuutte sen tekemään sitten siinä teidän loppuraportissa, koska se olisi hirveän tärkeää meidän kuulla, että mikä on tavallaan se mittaluokka, mitä kaikkea tämä uudistus toisi tullessaan. Joo, meillä ei ole mitään niin kuin ihan selkeitä niin kuin laskelmia, mutta varmaan mä toivon, että meillä on myös hintalaput sitten niille ehdotuksille, kun päästään eteenpäin. Me varmasti
sitten OKM kanssa tässä keskustellaan ja määritellään sitä. Mutta toi esimerkiksi tämä, että jotta taiteilijapurhat määrä pysyisi samana, niin tämä on ihan niin kuin semmoista karkeata laskentaa, ja jotta heille saataisiin työttömyysturva ja se henkilöstö, niin kuin HR-palvelut ja tämmöiset näin, niin kyllä se tarkoittaa niin kuin vähintään sitä 100% niin kuin lisää. Mutta siis nämä varmaan tarkentuu tässä näin. Sitten täällä oli joku, niin tästä näistä, jos puhutaan tästä just tästä pitkäjänteisestä tuesta, niin joku kysyi sitä, että miten tätä niin kuin alueita. Et mun mielestä siis kaikki, riippumatta siitä, onko alueella tai niin kuin ikään kuin muualla kuin pääkaupunkiseudulla, niin kaikkien pitäisi pystyä hakemaan sitä samaa semmoista pitkäjänteistä tukea, että ettei ikään kuin sirpaloida erikseen, että meillä on erikseen aluetuki ja sitten meillä on joku niin kuin pääkaupunkiseutu niin kuin erikseen, vaan kaiken pitäisi olla niin kuin semmoista, että katsotaan tätä kokonaisuutta ja että se ettei niin kuin olisi eri kategorioita siinä mielessä. Esa ja sitten Teemu. Joo, Esa Rantanen Taikesta. Tässä on puhuttu tästä rahoituksesta aika paljon, ja tietysti jos miettii, että nykyisellä taiteen rahoituksella ja nykyisillä opetuskulttuuriministeriön rahoilla, niin ei välttämättä nyt saada sitten valtavaa vaikutusta aikaan. Sitten on aika pitkässä juoksussa, jos muutama miljoona saadaan vuosittain lisää, sekin on aika kova tavoite. Mutta nyt pitäisi miettiä, että vaalit on tulossa ja hallitusohjelmaan pitäisi saada tavoitteita. Ja jos en väärin muista, niin nykyinen hallitus on yrittänyt karsia yritystukia, jota viime vuonna jättiin 4,1 miljardia. Että jos siinä vaikka pääsisi sillä tavalla eteenpäin, että niitä voitaisiin karsia ja vaikka 100 tai 200 miljoonaa osoittaa luovaan talouteen, niin siis, sitten pitäisi ajatella tällä tavalla isosti, että mistä sitä saadaan. Tämä ei ole vain opetuskulttuuriministeriön asia, vaan tämä olisi koko hallituksen asia ja yhteiskunnan asia niin kuin löytää tähän niin kuin ratkaisuja. Muuten me ollaan siinä, että me vuodesta toiseen saadaan pikkusen lisää ja ehkä sitten 10 vuoden päästä on taas pikkusen paremmassa mallissa. Mutta pitää miettiä niin kuin isosti myöskin näitä niin kuin rahoitusratkaisuja. Juuri tämä, ja tämä on varmaan yksi semmoinen, mitä voidaan yrittää, että niistä, että yritys, tämähän on yhdenlainen tosiaan luova sektori, meidän täytyy puhua tietyillä termeillä, tietyissä, miten mä sanoisin, piireissä, luova sektori ja sen ytimessä on taiteilijat siellä, niin me ei saada niin kuin, tosiaan tämmöisellä pienillä, niin me ei saada tätä tilannetta kauheasti muuttumaan, että meidän pitäisi lähteä just siitä, että lähdetään riittävän isosti liikkeelle ja pitäisi saada tämmöinen yleisparlamentaarinen yhteisymmärrys siitä, että tämä alue tarvii merkittävän boostin, koska tämä sama asiahan on nyt Euroopan unionissa tapahtunut. Kun haluatte huomattua, että millä niin kuin se yhtenäisyys siellä Euroopassa ja nämä kaikki haasteet, mitä meillä on, niin on, että okei, kulttuuri. Että tänne pitää saada rahaa. Sillä niin kuin jonkinlaisella yhteisellä agendalla me voitaisiin sitä lähteä viemään eteenpäin. Yksi haaste on se, että meillä on tosiaan paljon järjestöjä ja paljon niin kuin erilaisia taiteen puolesta puhujia. Meidän pitäisi löytää yhteinen ääni, koska muuten tämä ei etene. Joo, mä oon samaa mieltä, että rohkeasti kannattaa valtion päätä yrittää kääntää tässä asiassa ja sanoa ääneen, että kaikkien etu olisi tehdä uusia satsauksia kulttuuriin, eikä niinkään vaikkapa suomalaiseen kaivosteollisuuteen. Ja se, että kuinka suuressa määrin tässä on kyse tahdosta eikä rahasta, niin käy tosiaan ilmi, kun vertailee näitä summia, että jos valtio käyttää 4 miljardia yritystukiin ja siitä on 1,1 miljardia suoraa rahaa ja loput verohelpotuksia, niin sitten tämä jännittävä kysymys tästä, että onko tämä 11,5 miljoonaa vuodessa taiteilija-apurahoihin sopiva määrä ja uskaltaisiko sen rinnalla kokeilla taiteilijapalkkaa, niin se ei ole rahasta kiinni, vaan tahdosta. Ja sitten samaan syssyyn jatkaisin tästä vapauskysymyksestä. Tämä taiteilijalla on monenlaisia vapauksia kontekstista riippuen, että laitosteatterin näyttelijällä on hyvin rajallinen taiteellinen vapaus. Taas kirjailijalla ja kuvataiteilijalla tyypillisesti on hyvin laaja. Ja jos taiteilijapalkkajärjestelmää kokeillaan, niin en usko, että se vähentää ollenkaan taiteilijan vapautta. Että jos vaikka kirjailija saa
taiteilija-apurahaa tai saisi taiteilijan palkkaa, niin jos hänellä joku portinvartija vapauden suhteen on, niin se on ehkä kustantaja korkeintaan, mutta tuskin ministeriö oli se ministeriö sitten työnantajana, siis palkanmaksajana tai apurahan antajana jatkossakaan. Ja kysymykseen siitä, että mikä olisi sopiva taiteilija-apurahan tai taiteilijapalkan taso kuukaudessa, niin sehän on ilmassa roikkuva kysymys, johon ei ole selvää vastausta, mutta ne ilmeiset referenssit mun mielestä on joko se, että mikä oli lähtötaso 50 vuotta sitten, jolloin taiteilija-apuraha takaisin taiteilijalle suomalaisen keskituloa vähän paremman tulotason. Ja nyt se on liukunut sellaiselle, että sillä taiteilija-apurahalla taiteilija ei yllä edes köyhyysrajalle. Niin tämä historiallinen referenssi on yksi, ja toinen referenssi olisi suomalaisten mediaanitulo, johon voisi ikään kuin mielivaltaisesti sitoa tämän. Ja kolmas referenssi on sitten joku olemassa oleva palkkataso, vaikka läänintaiteilijoiden tämänhetkinen palkkataso. Sitten mä haluaisin vielä sanoa tästä kiistanalaisesta kysymyksestä, että olisiko järkevää jakaa harvemmille ja enemmän. Ja usein myös näissä apurahakeskusteluissa viime vuosina on pyörinyt tämä kysymys siitä, että pitäisikö näiden pikkurahojen jakamisesta kokonaan luopua. Lähinnä silloin on kyse kohdeapurahoista. Ja säätiöt ja vähän valtiokin on alkanut olla sitä mieltä, että tämä on jotenkin turhaa tämä nappikauppa ja niiden pikkurahojen jakaminen, että se on niin paljon aikaa ja vaivaa vievä se niiden jakaminen. Tästä mä oon kyllä eri mieltä, että mun mielestä on tosi hyvä, että vuosiapurahoja jaetaan niin monille nykyään. En toivo, että sitä saajien määrää vähennettäisiin, koska kun niitä jaetaan näinkin suurelle joukolle, niin silloin sitä riittää, sitä vuosiapurahaa aina välillä myös kriittisille taiteilijoille tai kummallisille taiteilijoille tai kiistelyille taiteilijoille. Ja jos tästä siirryttäisiin siihen suuntaan, että satsataan enemmän, mutta harvemmille, niin tuloksena olisi yksipuolisempi ja tylsempi rahoitusmalli. Ja sama pätee mun mielestä vielä enemmän näihin kohdeapurahoihin tai tähän niin sanottuun pikkurahojen jakeluun. Se ongelma ei ole niinkään siinä, että olisi kaikkien kannalta jotenkin tyhmää jakaa 1500 euron kohdeapurahaa jollekin taiteilijalle, koska usein ne rahat tulee kaikkein kustannustehokkaimmin ja kiinnostavimmin käytetyksi. Mutta nykyjärjestelmässä ehkä kömpelyä on se, että näiden pikkurahojen jakaminen, se on menettelytavaltaan niin kömpelyä, että ymmärrettävistä syistä se tuntuu nykyään apurahan antajan näkökulmasta raivostuttavalta, että miksi näitä pitää näin työläästi vatvoa näitä, että kelle se touhut on, niin annetaan kulloinkin. Joo, harvemmalle ja enemmän, niin ei liity itse asiassa varmaan näihin työskentelyapurahoihin, mutta siihen, että tällaisia toiminta-avustuksia niin kuin kannattaisi jakaa mieluummin niin isoina, että siitä voidaan oikeasti voidaan tehdä laadukasta työtä ja saadaan niin kuin ammattimaistettua toimintaa ja voidaan saada niin kuin sitä muutakin rahoitusta sitten siihen, että voidaan tehdä jotain oikeasti. Että semmoinen politiikka, että jaetaan niin kuin toimintaavustuksia niin, että meillä on vaikka 100 pientä organisaatiosta, joissa jokaisella on puolipäiväinen joku sihteeri. Niin siinä ei ole järkeä, että tavallaan mieluummin sitten harvemmalle niin, että sen pystytään oikeasti lähteä tukemaan ja tekemään sitä taidetta. Tuohon toiminta-avustushommaan sellainen kannanotto, että myös se niin kuin linkittyy tuohon moninaisuuskysymykseen, että onko se moninaisuusarvo siinä. Itse olen esitystaiteen seurassa, minkä toiminta-avustusta taike pudotti, ja se on nykyisellään se pieni mahdollinen 10 000. Ja se toiminta on aika lailla samaa kuin mitä muilla esitystaiteen ryhmillä, mutta ne ryhmien saamien avustuksen kokoerot liittyy lähinnä siihen, että milloin se ryhmä on perustettu. Et jos se on perustettu 90-luvulla tai 2000-luvun alussa, niin se on siellä 60 000 hujakoilla. Sitten jos se on perustettu 2005 jälkeen, niin sit se on se 10 000 €. Et se tavallaan se ei ole niinku suhteessa siihen toimintaan. Et tavallaan tässä niin kuin taiken sit pitäisi selkeästi ottaa kantaa siihen, että mitkä ne on ne toiminnan arvot. Et tanssin kentällä on koreografien vetäviä ryhmiä, joissa se mahdollistaa yhden koreografin työskentelyn ja sen niin kuin taiteen tekemisen. Sitten on
Turussa Kutomo, joka on myöhemmin perustettu, joka mahdollistaa valtavan ison joukon taiteilijoiden työskentelyä, mutta joutuu niin kuin kitkuttelemaan pienemmillä rahoilla. Se on niin kuin tosi kummallisia semmoista niin kuin epäbalanssia ja epäsymmetriaa suhteessa siihen, niin kuin vaan jotenkin, että missä kohtaa, missä historian vaiheessa joku asia on syntynyt, ja sitten, että nämä on ne, mitkä määrää sitten enemmän niitä avustussummia kuin se toiminta tai se toiminnan laatu. Sitten konkreettinen ehdotus, koska minusta tuntuu, että Aikella ei ole sellaista strategiaa tällä hetkellä, että miten se kulttuuri ja taiteen rahoituksen määrä kasvaisi muuta kuin se, että puhutaan poliitikoille, mutta se ei vaikuta mitään niin kauan kuin poliittista painetta ei ole, että Taike perustaisi työryhmän siihen, joka miettii, että niin kuin millaisilla erilaisilla toimintalinjoilla ja strategioilla voidaan luoda se niin kuin poliittinen tila sille, että tämä muutos tapahtuisi. Joo, olet ihan oikeassa siinä, että näinhän tämä menee, että nämä on tiettyjä historiallisia kerrostumia. Tämä sama, kun olen tullut tuolta yliopistosektorilta, niin siellä on puhuttu viime vuodet niin sanotusti rakenteellisesta kehittämisestä, ja se johtuu juuri tästä samasta, että tietyissä historiallisessa vaiheessa on syntynyt tietynlainen rakenne, sitten se on laajentunut, sirpaloitunut, ja jossain vaiheessa tullaan siihen, että tämä pitää panna uusiksi. Että se ei enää toimi niin kuin sillä rakenteella, mikä siellä on aikoinaan tehty ja mihin se on niin kuin historiallisesti kasvanut. Se johtaa juuri tämän tyyppisiin rakenteisiin, ja sen takia tämä liittyy nyt tuohon just tähän pitkäjänteiseen valtion avustukseen, että minkälainen se on ja mitä se mahdollistaa, jonka pitäisi pystyä nimenomaan katsomaan sitä kokonaisuutta ja erilaisia toimintamalleja ja sitten sitä arvioimaan. Että se ei ole niin kuin niin pienissä palasissa, jolloin että sanotaan nyt esimerkiksi että kirjallisuudelle toiminta-avustus on 55 000 euroa, jolla ikään kuin pitäisi tukea sitten kirjallisuuden tällaisia, mitä se on, alustoja. Niin sillähän ei voida ihan hirveästi tehdä. Hei, Kaisa Paavolainen Teatterikeskuksesta. Haluaisin työryhmältä kysyä, onko teillä ollut puhetta ikään kuin tämän soveltavan taiteen osuudesta tulevaisuudessa? Tuntuu, että esimerkiksi nyt kun oli kuntien kulttuurilain uudistamista, niin siellä paljon nostetaan taiteen ja kulttuurin hyvinvoinnin merkitystä ja sitä ikään kuin kuinka iso osuus se on kuntienkin ikään kuin hyvinvointipalveluita, taiteen ja kulttuurin palvelut, ja siitä lähinnä nousee aina se kysymys, että mistä kautta se rahoitetaan, että rahoitetaanko ne hyvinvointipalvelut nyt taiteen ja kulttuurin rahoista, jotka on pienet, vai ikään kuin voitaisiko taiteen ja kulttuurin puolesta aina vaatia lisää rahaa myös sieltä sote-puolelta juuri tähän soveltavan taiteen ja hyvinvoinnin kehittämiseen. Joo, kyllä, juuri tämä, ja tämä on yksi meidän ehdotuksia varmasti myös, meidän pitäisi saada niin kuin sosiaali- ja terveysministeriö ja TEMmi myös mukaan niin kuin siihen, että sieltä tulisi sitä rahoitusta, jolla sitten tehdään tätä työtä muun muassa. Tämä on myöskin, että taiteilijoiden työnkuvat liikkuu muuttuvia, ja taiteilijoilla on monenlaista osaamista, ja osa saattaa tehdä ikään kuin vapaana taiteilijana pääosan työtä, mutta sitten on hankkinut itselleen tämmöisen erityisosaamisen, jolloin voi myös niin kuin toimia jossakin, vaikka sairaalaklounina tai jotain vastaavaa niin kuin siinä sen perustyön lisäksi. Ja hän voi saada silloin sieltä myös sitä palkkatyötä. Ihan sama, tämän tyyppisiä on myös siis kuvataiteilijoilla. Että se, nämä ei ole mitenkään mun mielestä vastakkaisia asioita. Tämä on ollut vaan nyt aika paljon tai sillä tavalla tapetilla nämä taiteelliset menetelmät yhteiskunnasta, vaikka ei sinne nyt ole yhtään mitenkään merkittäviä summia tullut rahoitustakaan, mutta sitä pitää ehdottomasti tukea. Ja nimenomaan, että meidän pitäisi saada niin kuin nämä muut ministeriöt niin kuin näkemään se, että kuinka tärkeää työtä tämä on. Nealla on täällä kommenttia sitten siellä Nean jälkeen. Joo, Iida Pimenov kysyy taiteilijapalkasta vielä. Mikä on palkkataiteilijan esimiehen rooli? Keitä he olisivat? Entä jos taiteilijan esimiehen välille tulee ristiriita, syntyykö paine miellyttää esimiestä, jos jatkorahoitus on siitä riippuvainen? No ainakaan toi viimeinen, että jatkorahoitus ei voi olla siitä esimiehestä kiinni, vaan sehän tulisi tämän jonkinlaisen arviointi vastaavasti kuin nyt oli, että jos olisi kyseessä nämä valtion apurahat ja niistä, niin siinä on tietynlainen prosessi, joka nytkin on.
No just tämä, että esimies voisi löytyä, niin kuin tosiaan, että jos taiteilijat itse perustaa osuuskunnan, niin silloin varmaan esimies on, en tiedä, kuka teillä esimerkiksi siellä Lilitissä on esimies sitten niille, oletko se sinä? Se voi olla mahdollisesti se toinen taiteilija jossain, jos on vaikka oma osuuskunta tai työryhmä, se voi olla vaikka se, jos se olisi pieni teatteriryhmä, se voi olla vaikka, että se ohjaaja ottaa sen työnantajan vastuun siinä. Tai sitten, jos on alusta esimerkiksi sen tyyppinen kuin Zodiac, niin silloin siellä on se toiminnanjohtaja varmaankin esimies tehtävässä samalla tavalla kuin se on nyt, että siellä on esimerkiksi toimitalon koreografi, joka on valittu 3 vuodeksi sinne työskentelemään vapaana taiteilijana, niin silloin se on tämä toiminnanjohtaja. Sitten jos kuviteltaisiin, että tosiaan taike ottaisi tätä tämmöistä vastuuta, niin yksi vaihtoehto voisi olla se, että kun meillä on erilaisia työnkuvia, esimerkiksi nämä läänin taiteilijat, ne voisivat olla vaikka taiteilija-asiantuntijoita, joka voisi toimia vaikka alueella tämmöisen taiteilijataiteilijan esimiehenä, voisi sanoa, että mentorina. Tai sanotaan, että se sparrauksen ja esimiestyön määrä riippuisi varmaan myös siitä taiteilijasta, minkä tyyppinen henkilö on ja minkä verran tarvii sitä tukea. Ja mä luulisin, niin kuin tässä osuuskunta esimerkiksi tuli ilmi se, että taiteilijalla voi olla haasteita, että mitään ei synny tai jotenkin joku, että on sairautta, niin silloin nimenomaan sitä esimiestä tarvitaan siinä tukena. Et on aika vaikea, että ne mielikuvat on tietysti, että osuu niin kuin tosi huono esimies ja tämä edellyttäisi varmaan ainakin esimerkiksi taiken osalta sitä, että esimieskoulutusta tietysti pitäisi olla ja näin, mutta se työn kuva olisi tietysti se vapaan taiteilijan työ ja siihen se esimiestyöhön pitäisi linkittyä, että tukea sitä taiteilijaa siinä omassa työssä. Olen Katja Nymmeliin Sailakari Finland Svenska Folkdans Ringetistä. Minulla olisi sellainen kysymys, että miten sitten tämä kielikysymys? Mä ajattelin sitä, että kun piti näitä niin kuin yhdistää genreitten yli ja niin poispäin, niin jos mä ajattelin nyt vaikka, kun me ollaan kansantanssijoita, niin pitäisikö meidän nyt sitten aloittaa yrittää niin kuin suomenruotsalaisten vaikka pelimannien kanssa tai jotakin, tai pitäisikö sitten meidän niin kuin kansantanssijoilla yrittää niin kuin tehdä yhdessä suomalaisten tai muiden kielisten kansantanssijoiden kanssa, ja miten niin kuin käytännössä sitten? Ei mitään pidä. Siis se, että mitä te haluatte tehdä ja minkälaista niin kuin kukin ryhmä alustaa, teatteri, orkesteri, tuotantoporukka, mitä nyt te haluatte tehdä. Siis eihän tämä niin kuin määrittele etukäteen sitä, että mikä se nimenomaan saa olla. Ja sehän on nimenomaan tästä, tavoitteena on se, että nämä erilaiset toimintamallit mahdollistuu, erilaiset sisällöt mahdollistuu, jotka on taiteilija ja taidelähtöisiä. Mehän haluttaisiin olla niin kuin itsemme. Joo. Mutta sitähän nyt pelkää, että sit me saadaan vähemmän ja vähemmän sitä avustusta. Sen takia, että me ei olla nyt sit muiden kanssa toimita yhdessä. Sillä tavalla. Onko se on sitten, olisi niiden, niin kuin nytkin, niin jotkut arvioi sitä. Joku arviointijärjestelmähän siinä sitten on, että ketkä niin kuin arvioi sitä, että kuka pääsee jonkin tuen piireen ja kuka ei. Tai sitten voiko se sitten olla niin, että me vaikka sitten vaan tehdään yhteistyötä muiden kanssa ilman, että me mennään, liitytään niin kuin. Joo, varmaan. Varmaan, ja nytkinhän varmaan kaikki organisaatiot tekee monella tavallakin yhteistyötä, että se on varmaan ihan hyvä asia. Okay. Veli. Tämä, nyt vasta oikein valkeni mulle tämä, miten mainio tämä malli oikein on, minkä olet esittellyt tuossa, siis tämä esimiesmalli, siis siinä on valtavia mahdollisuuksia, kun mainitsit tämän koulutuksen, kun siis olen pitkään kouluttanut taiteilijoita ja on niin monet kerrat kuullut tämän valituksen siitä, että miten yksin he ovat sen jälkeen, kun he ovat valmistuneet, ja kuitenkin se työ on hirveän vaativaa ja siinä on, siis jos ajattelee taidemarkkinoita ja koko tätä maailmaa, missä toimitaan, se on erittäin vaativa ympäristö. Et monet ei kyllä yksinkertaisesti pysty hoitamaan sitä,
sitä kokonaisuutta, mikä siinä ympärillä pitäisi pyörittää. Eli siinä just, jos pystyttäisiin kouluttamaan ja rakentaa tällainen järjestelmä, ja miksei pystyttäisiin järjestämään tällaista esimieskoulutusta, jossa siis nämä ei olisi pelkästään niin kuin tämmöisiä palkanmaksajia tai niin kuin tukihenkilöitä, jos tulee ongelmia, vaan he olisivat tällaisia ikään kuin agentteja samalla, että he pystyisivät luomaan näille taiteilijoille myöskin niin kuin työskentelyympäristöä, missä he voisivat pärjätä paremmin, niin tämähän olisi aivan loistava malli kyllä mun mielestä. Teemu, ja sitten oli Teemun takana. Moi, mä oon Sade Kahro, mä oon taiteilija ja Valokuvakeskus Perun toiminnanjohtaja. Ja sitten olen myös tuossa Varsinais-Suomen toimikunnassa. Tällä hetkellä tuli vaan mieleen tästä Teemunkin puheenvuorosta eräs asia, joka tässä muutenkin on käynyt tässä taustalla mielessä, että kun puhutaan siitä, että tämä niinku palkka tai taiteilijapalkka turvaisi niin kuin taiteen laatua. Mä ehkä protestoisin tähän sanan valintaan, että se turvaa siis tietenkin työn laatua kaiken tavoin, mutta taiteellinen laatuhan ei ole sama asia välttämättä. Tämä on niin kuin yksi hyvä pointsi, ja sen takia nämä pienemmätkin apurahat on mielestäni tärkeitä, koska ne saattaa antaa uusille tulokkaille ponnahdusalustaa, ne voi olla semmoisia avauksia, kokeellisia kehittämisrahoja sun muuta, että se ei ole niin, että joko sä teet niinku palkkatöitä laadullista tai sit sä et tee taidetta ollenkaan, vaan nimenomaan tämä moninaisuus on mun mielestä tosi tärkeä. Ja toinen asia liittyy toiseen kysymykseen. Nyt me ollaan puhuttu tästä taiteilijapalkasta aika paljon, mutta tämä alueellinen kehittäminen mua kiinnostaa tietenkin Turussa toimivana. Niin mitä se tarkalleen tarkoittaa? Siinä ei ole minkäänlaista niinku esimerkkiä, mitä se sisältää. Niin tämä on se kysymys. No, tätä nyt varmaan tässä jatkossa pohditaan just niin kuin alueella toimivien kanssa. Mulla itsellä ei ole niin kuin kauhean selkeätä kuvaa. Esimerkiksi nyt mä en ole nyt tällä hetkellä tai viime vuosina nyt mitenkään hirveästi matkustanut Suomessa, että mä tuntisin jokaisen alueen, että missä mitäkin tapahtuu. Mutta sellaisia esimerkkejä, että esimerkiksi Jyväskylässä on vapaat taiteet tavallaan, että kirjailijat ja tanssijat ja jotkut järjestöt on saamassa tämmöisen, oliko se nyt Villarana, onko joku täältä Jyväskylästä? Villarana, joka on nyt ihan loppumetreillä taas meni vissiin vuoden eteenpäin, mutta siellä on tulossa tila, jonne niin kuin se, niitä yksilötaiteilijoita ja jotain järjestöjä on tulossa. Niin siitähän on syntymässä sellainen alusta, jota kannattaisi tukea, että jos on vaan mahdollista. Siis semmoinen, että jokainen niistä ei rupea palkkaan sitä puolipäivästä toiminnanjohtajaa ja yhtä osapäivästä sihteeriä sinne, jolloin taas se raha menisi niin kuin nimenomaan johonkin muualle kuin taiteilijoille, vaan että ne yhdistäisi voimia ja palkkaisi yhteisen jonkun dynamiitin sinne, ja joo, sitten joku ryhtyisi hommaan. Joo, meillä on vähän samanlainen hanke meneillään Turussa, eli kuvataiteen kenttää yritetään koota ja luoda semmoisen yhteisen niin kuin keskuksen, jossa kaikki tavallaan saisi apua, tukea ja voitaisiin kehittää yhdessä sitä alaa sun muuta, eli Turun taidehalli. Mutta toinen tietenkin ulottuvuus tässä aluekehityksessä on, että miten tämä taiteen edistämiskeskuksen niin kuin alueellinen läsnäolo on tarkoitus kehittää ja mitä siellä tulee tapahtumaan. Sä puhuit aikaisemmin, että esimerkiksi näitä alueellisia apurahoja ja valtion apurahoja ei niin kuin saa olla päällekkäin tai että niitä jotenkin yritettäisiin yhtenäistää, niin millä tavalla tai onko tässä niin kuin mitään ajatuksia tai visioita? No, ne toivottavasti saataisiin siis lisää rahoitusta just tälle pitkäjänteiselle tuelle, jolloin se mahdollistaisi niin kuin monenlaisten alustojen niin kuin tukemisen. Se, että mitä Taike tällä hetkellä voi tehdä, niin on siis se, että ne, jotka siellä nyt tällä hetkellä on alueilla, että ne toimisi siellä, missä on joku tämmöinen keskittymä. Että ne olisi siinä yhteydessä tukemassa omalta osaltaan sitä, sen yhteisön niin kuin toimintaa ja sen taiteen edellytysten kehittämistä. Että ne eivät olisi jossain muualla, jossain omassa toimistossa tai näin, vaan että mahdollisimman lähellä sitä. Se on erittäin kannattava. Tämä on ollut mun mielestä hauskaa ja hyvää keskustelua siitä, että miten valtio voisi parantaa taiteen rahoitusta ja turvata taiteen vapautta. Mulla on lisäksi semmoinen toivomus, että kun on kerran taide- ja taiteilijapolitiikan suuntaviivat työryhmä, niin se olisi hienoa, jos se työryhmän esittämissä suuntaviivoissa otettaisiin jotenkin kantaa taiteilijoiden ansaintamahdollisuuteen tai neuvotteluasemaan myös muualla, eikä pelkästään tässä, että mikä on taiteilijan ja valtion
suhde. Tarkoitan tällä sitä, että monilla taiteen aloilla se taiteilijan taloudellinen asema on luisunut huonommaksi nyt pitkän aikaa pääosin sen vuoksi, että taidetta levitetään koko ajan laajemmin ja laajemmin ja tehokkaammin ja tehokkaammin, mutta se taiteilijan mahdollisuus saada siitä joku tekijänoikeuskorvaus tai oma siivu on tasaisesti huonontunut. Että on, monilla aloilla on kyse eräänlaisesta ikään kuin pakotetusta polkumyynnistä tai ilmaisjakelusta, jota katsotaan sivusta vähän niin kuin voimattomana, ja valtion asenne tuntuu tähän asti olleen lähinnä se. Se oli sensuuri. Oliko Riitalla joku nappi täällä? Niin, että valtion asenne usein on ollut se, että no, me tiedetään, että teillähän on ihan paska diili sen Spotifyn kanssa tai Applen kanssa, tai harmillista, että sitä laitonta YouTube-levitystä on niin ja niin paljon, mutta sitten valtio on nostanut kädet pystyyn ja sanonut, että no, toivotaan, että jatkossa te taiteilijat tai taiteilijajärjestöt tai tekijänoikeusjärjestöt onnistutte jotenkin neuvottelemaan paremmat diilit. Ja tässä mä toivon, että valtio olisi aktiivisempi, eikä nostaisi vaan käsiä pystyyn ja ikään kuin vetäytyisi vastuusta. Vaikka valtio ei voi suoraan puuttua siihen, eikä ruveta määräämään, että minkälaisia taksoja ja minkälaisia prosenttiosuuksia voidaan maksaa, mutta valtiolla silti on potentiaalisesti valtavan suuri vallankäytön paikka tässä. Ja jos te ette ehdota jotain uudenlaisia suuntaviivoja tai aloitteita, niin mä en usko, että työ- ja elinkeinoministeriö esimerkiksi innostuu tässä asiassa turvaamaan taiteilijoiden toimeentuloa ja etua. Joo, tämä on varmaan semmoinen haastava kysymys ja tuommoinen tosi ristiriitainen iso kokonaisuus, johon on aika vaikea niin kuin saada sen kunnon otetta, mutta meillä on tässä työryhmässä myös nämä tekijänoikeudet on yhtenä osana, että, mutta se, että mitä konkreettista siitä voidaan ehdottaa, niin se on ehkä semmoinen vielä kysymys, mutta se, että taiteilla on hirveän pirstaleinen myös se järjestökenttä. Tämähän tarkoittaisi just sitä, että kannattaisi olla niin kuin vahvempi, että olisi sitä neuvotteluasemaa myös taiteen kentällä. Mutta yritetään kyllä ottaa tämäkin huomioon. Sitten siellä, joo. Hei, Annika Mylläri, mä tuun Kokkolasta. 10 vuotta toimin Kokkolan oopperayhdistyksen toiminnanjohtajana ja nykyään Sentri-ammattikorkeakoulussa musiikin koulutuksen johtajana. Minäkin siirryin sitten sinne mua niin naurti hänen kommentti tästä, että me kaikki ollaan etabloituneita kuukausipalkalla nykyään. Mutta 10 vuotta taisteltiin tässä tilanteessa. Ja nämä alustat on mielenkiintoisia, koska me aloitettiin sitten Keski-Pohjanmaalla tai Kokkolassa tämmöinen Kokkola Events Karleby organisaatiot, yhdistys, johon liittyvät sillä kertaa kaikki musiikkifestivaalit. Meillä oli nämä hienot ideat, että yhteiset tanssimatot ja yhteiset liikuteltavat valot ja yhteinen markkinoija ja yhteinen tuottaja. Ja nämä asiat, mitkä niin kuin ei liittyy siihen tapahtumien järjestämiseen, mutta ei siihen taiteen tekemiseen. Ja tämä toimikin ihan hyvin, kunnes Kokkolan kaupungilla tuli säästökuuri. Ja siitä alettiin tietenkin heti säästämään, koska se ei ollut sitä taiteen tekemistä. Niin nämä on vähän hankalia juttuja, että miten me saadaan tämä alusta tuettua nämä toiminnot. Tähän ei oikein ainakaan meidän pikkukaupungissa niin kuin ole löytynyt mitään ratkaisua. Nyt me ollaan lopetettu koko organisaatio. Se kävi niin kuin mahdottomaksi. Joo, mä oon tästä kuullut. Tämä on hyvä esimerkki just siitä, että tämä koko taiteen se aluskasvillisuus on oikeastaan täynnä just tämän tyyppisiä niin kuin alustoja, joille nyt ei ole mahdollista antaa sitä tukea. Juuri tähän liittyy nyt se ajatus siitä, että pitäisi saada sellainen valtionavustusjärjestelmä, joka mahdollistaa erilaiset tämmöiset kombot, erilaiset alustat niin, että käytetään järkevästi ja tehokkaasti se ja ammattimaisesti saadaan hoidettua sitä tiettyä perusrakennetta sinne, jotka sitten pystyy toimimaan myös taiteilijoiden hyväksi niin kuin riittävän vahvasti. Että tämä on tällä hetkellä se haaste, että meillä ei ole tähän niin kuin riittävästi mahdollisuuksia. Tulevaisuudessa pitäisi olla. Mutta hyvä esimerkki. Kaisa Paavolainen, Teatterikeskus taas. Olisin halunnut vielä kysellä siitä vertaisarvioinnista ja siitä, mitä teillä oli ajatuksia siitä vertaisarvioinnin kehittämisestä.
palkalliset vertaisarvioijat kuulostaa järkevältä ja hyvältä, ja lähinnä sitä, että mitä siellä taustalla oli, miten vertaisarvioijat valittaisiin jatkossa, miten siinä toimisi työryhmät, olisiko ikään kuin, onko teillä ajatuksia siitä taiteiden välisyydestä tai ikään kuin tiettyihin aloihin keskittymisestä ja niistä vertaisarvioista? No tässä on varmaan, tai sanotaan, että ei ole mitään niin kuin semmoista selkeää käsitystä siitä, että näin sen tulee toimia, mutta se tiedetään, että tämä nykyinen systeemi on todella, vähän niin kuin Teemu tuossa kuvasi, niin että menee ihan hirveästi aikaa siis sellaiseen paperin pyörittämiseen, joka voitaisiin tehdä jotenkin sujuvamminkin. Et meillä on nyt joku 250 vertaisarvioitsijaa ja osittain asiantuntijoita myös, ja käytetään myös jonkin verran tämmöisiä paneeleja tai ala niin kuin siinä valmistelutyössä. Mutta se, että meillä on paljon näitä erilaisia niin kuin esteellisyysongelmia, ja nyt alkaa olla vaikeuksia saada ihmisiä sinne, koska siitä ihmisten elämä on nykyisin kuitenkin sen verran vauhdikasta, että vaikeaa saada sitoutumaan siihen. Sitten toinen se, että se tiedetään, että nyt se kausi on 2 vuotta, ja se on, tarkoittaa sitä, että koska se valmistelutyö vie vuoden, että oikeastaan koko ajan pyörii, kun just saadaan ne yhdet toimikunnat valittua, niin sitten ruvetaan jo seuraavaa pyörittämään. Eli tavallaan se, että mihin se taikessa oleva työvoima, mihin se työaikansa käyttää, niin sitä voisi ehkä käyttää tehokkaamminkin siihen, jotenkin siihen varsinaiseen taiteen tukemiseen. Että ei olisi niin raskas se varsinainen niin kuin arviointijärjestelmä. Varmaan se on joka tapauksessa vaativa työ ja vie aikaa, ja sen pitää olla niin kuin laadukasta, mutta se, että tämänhetkisessä on tiettyjä haasteita, ja yksi on juuri se, että siellä on paljon ihmisiä, jotka ei saa minkäänlaista korvausta siitä, ja sitten tosiaan se on moni, että mä sanoisin, että kaikki tekee hyvää työtä, mutta siis se niin kuin järjestelmä itsessään on raskas. Et tällä hetkellä taikessa on 22 erilaista toimikuntaa, lautakuntaa, siis toisenlainen luottamuselimiä, jotka tekee päätöksiä tiettyistä apurahoista. Saanko kysyä vielä jatkokysymyksen nopeasti? Joo. Lähin myös mietin, että ikään kuin tällä hetkellä pyydetään ehdotuksia kentältä, niin onko tämä sellainen asia, jota ikään kuin ajattelette, että sitä jatkossakin pidettäisiin ikään kuin, tai että miten se vertaisarvioitsijoiden valinta tai sellainen ikään kuin niiden muodostuminen, onko siitä uusia ajatuksia? Joo. Vai? No kyllä sekin varmasti vaatii niin kuin kehittämistä, että nyt tällä hetkellä varmaan oliko se nyt 700 organisaatiolta kysytään ehdotuksia, ja niitä on siis satoja. Ja sitten meidän esittelijät käy läpi niitä satoja nimiä ja lukee, että kuka täällä voisi olla. Ja sitten kuitenkin esittelijän täytyy esimerkiksi luoda sellainen ryhmä, jossa on otettu huomioon tasa-arvo, mies-nais-tasapuolisuus, sitten se eri, jos on vaikka esittävien taiteiden toimikunta, että siellä on riittävästi sirkus, se ja tämä ja tuo, monikulttuurisuus, alueellisuus, niin kuin jokainen niin kuin elementti pitäisi ottaa huomioon, ja sitten siellä on 1000 nimeä, ja sitten sä yrität siitä niin kuin luoda jonkinlaista kokonaisuutta, niin siihen menee ihan hirveästi aikaa. Eli tämä on yksi osa siis tätä näin, että jonkinlainen kevyempi menettely siihenkin olisi varmaankin hyvä saada. Täällä on pari kysymystä. Ida Pimenov kysyy toistamiseen. Joo. Taidepoliittisen työryhmän yhtenä etukäteen määriteltynä tavoitteena oli ohjauksen selkiyttäminen. Tästä ei ole tänään vielä puhuttu. Ja toistan kysymyksen työryhmälle, miten aihe huomioitiin valmistelutyössä. Sitten oli tuolla aiemmin toinen kysymys siitä, että tuleeko työryhmän ehdotukset lausuntokierrokselle. Riitta vastaa. Joo, kiitos. Tämä ohjausasia, meitä on tuossa työryhmässä puhuttanut. Tässähän on sillä tavalla, että nyt kun meillä istuu parhaillaan tämä työryhmä, jossa tietenkin nyt tehdään pitkälle tulevaisuuteen tähtääviä ehdotuksia, ja tämähän nyt liittyy siihen, että tässä tehdään ehdotuksia. Tämä työryhmä tulee niin kuin antamaan tai luovuttaa muistionsa ministeriölle, ja meillä ei ole vielä keskusteltu ministeriöstä, että lähteekö tämä lausunnolle vai ei, vai miten tätä jatketaan tätä kokonaisuutta. Tässä on monia tapoja, tämän tyyppiset tapahtumat, netti, se voi olla myös lausunto.fi ynnä muilla tavoilla, mutta meillä on vielä siitä keskusteltu, että sehän riippuu siitä ministeriöstäkin paljon mitä tulee tapahtumaan. Mutta sitten tämä ohjausasia, niin
Tässä on hirveän monta puolta. Paula on nyt työryhmän puheenjohtajana puhunut paljon esimerkiksi siitä, miten hän näkee taiteen edistämiskeskuksen ohjauskeinot ja miten, mikä on sun näkemys, ja varmasti jatkatte keskustelua siellä Taiken sisällä. Me tulosohjataan Taikea ministeriöstä, ja meillä on tiettyjä välineitä Taiken ohjaamiseen. Tietenkin on se budjettivalmistelu ja raha, mutta myös sitten joitakin muita sisällöllisiä kysymyksiä, kuten että nyt jo ensi vuonna tulee se ensimmäinen 1 miljoona vapaalle kentälle, joka sitten muuttuu 3 miljoonaksi vuonna 2020, ja se on nyt tässä hallituksen esityksessä, joka koskee museoiden valtionosuutta ja vapaata kenttää, niin se on nimenomaan sitten siinä eduskuntakäsittelyssä tämän VOS-työryhmän pohjalta tarkoitettu, niin kuin meillä tarkoitus ohjata. Mutta sitten VOSseihin liittyen, jotka nekin on tätä taiteen ja kulttuurin kokonaisuutta, niin siellä on tulossa uusi museolaki, ja me jatketaan sitä esittävän taiteen vastaavan lainsäädännön valmistelua, vaikka sitä hallituksen esitystä ei ennetetä antaa. Mutta että tässä on monenlaista ohjausta. Tässä on ministeriön suorittamaa ohjausta Taikeen päin. Sitten on Taiken omaan organisoitumisen kautta tulevaa niin kuin järjestelmien selkiyttämistä. Mutta että sitten mitä ministeriön ohjaukseen tulee, niin meillähän ei ole sellaista taiteen sisältöihin koskevaa ohjaustoimivaltaa. Me ei sitä haluta, eikä se meille kuulu. Mitäs vielä? Sitten ohjaukseen liittyy hallitusohjelma. Eli varmasti niin kuin kaikki tietää, että hallitusohjelma on äärimmäisen tärkeä asiakirja. Ja nyt kun valtioneuvostoa niin kuin kehitetään kokonaisuutena, niin se tarkoittaa sitä, että hallitusohjelman prioriteetit menee läpi koko hallinnon, valtionhallinnon, ne menee kaikille ministeriöille sieltä Taikeen ja myös näkyvät Taiken työssä. Mutta tässä on monia yhtä aikaa meneviä prosesseja, ja tämä työryhmä varmasti keskustelee aika runsaastikin tästä ohjauksesta. Mä luulen, että tämähän ei ole tämä työ valmis. Tuolla oli joku noista kommenteista sanoa, että lähteekö nyt tämä lausunnolle. Meillä on tämä valmisteluaika vielä kesken. Tässä me keskustellaan vasta nyt teidän kanssanne, mitä näkökulmia on, ja me viedään sitten vasta näitä sinne työryhmässä, näitä ehdotuksia siihen raporttiin. Se tuosta ehkä ohjauksesta vielä se, että nyt me ei olla vielä siis keskusteltu muuta kuin tästä, että tarvitaan tämmöinen järjestelmä, joka mahdollistaisi pitkäjänteisen tuen yhteisöille ja organisaatioille. Silloin, jos tällainen jonkinlainen järjestelmä on, niin se tarkoittaa, että on jotkut kriteerit, millä perusteella sitä sitten tosiaankin jaetaan. Vähän mistä kanssa täällä oli keskustelua, että miksi tuolle jaetaan, miksi tälle ei jaetaan. Ja se on ohjauskeino. Toisin sanoen, että minkälaiset kriteerit asetetaan sille, että sitä tukea voisi saada. Että onko siellä esimerkiksi kriteerinä vaikka kansainvälistyminen. Se tarkoittaa silloin sitä ohjausta. Että jos kriteerinä on kansainvälistyminen, niin silloin niin kuin se on ohjausta. Ja että mistä tästä me ei olla niin kuin sillä varsinaisesti siis keskusteltu, mutta varmaan, että jos tämmöisiä asioita lähtee jatkokehittelemään, niin sitten tällaiset asiat tulee keskusteluun. Hei, odotatko vielä? Tässä oli vielä ensin. Joo. Kiitos. Maria Viitasaari ja Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun taidetoimikunnan varapuheenjohtaja, lastenkulttuurin paneelistin puheenjohtaja. Tuosta, mikä oli tästä vertaisarvioinnista ja sitoutumisesta ja siitä maksamisesta, niin puhuitte Taiken puolelta, että on turhauttavaa se 2 vuoden välein, että asiantuntijat alkaa sitten tekemään uutta lausuntoa. Voin ihan tältä toiselta puolelta sanoa, että se on turhauttavaa myös toisinpäin. Yhdessä vuodessa oppii asian, seuraavana vuotena sen osaa jo tehdä ja tietää, kuinka tämä homma menee ja päästään eteenpäin. Ja sitten pitää alkaa pelätä, että tipunko mä tästä, että onko mulla jatkoa.
että kaikissa muissa luottamushommissa meillä pyörii tuo 4 vuoden sääntö, ja se ei ole siellä huvikseen. Se on todettu hyväksi, se on kannustava sille, sitouttava sille tekijälle, ja ihan varmasti myös sille toiselle puolelle. Eli toivottavasti siihen tulee muutosta, ja se on varmaan osa syy siihen, että väkeä ei löydy. Että hulluhan sitä nyt 8 vuodeksi lähtee, että teet kauheasti töitä, ja sitten sä et pääse käyttämään sitä asiantuntemusta eteenpäin. Kyllä, niin esimerkiksi teidän ohjelmisto, jota käytetään, ei ne nyt ihan niin kuin napista painaen. Että kyllä siihen joutuu pikkusen käyttämään aikaa, että saa sen ohjelmiston ja pisteettömisjärjestelmät. Ja ne on todella hyviä, kiitoksia siitä, ja tämä ohjaus toimii sitten, jos sitä tarvitsee. Toinen asia on sitten, mikä teillä on täällä vertaisarvioinnin, tämä kokouspalkkiosysteemijärjestelmä, nyt mä oon tämän aikaisemminkin nostanut esille, mutta nostanpa nyt tässä. Olen virkavapaalla täällä nyt ihan omalla rahalla, että minä saan täällä olla edustamassa Pohjois-Pohjanmaata ja Oulua ja lastenkulttuuria ja minulle esimies sanoi, mä oon siis virkatyöltäni musiikkiluokan opettaja ja lastenmusiikin tekijä, että kun kysyin, että onko tätä mahdollista hoitaa, että mä saisin tästä korvauksen kaupungin puolesta, niin minä kuulemma olen meritoitunut ihan omalla ajallani, niin että taiteellinen pätevyys on tullut tätä kautta, mutta kyllähän se kauhean epäreilulta tuntuu. Ja sitten kun ei ole taikella, ei ole sitä ansionmenetyskorvausta ja muuta, ja ihan ehdottomasti haluan olla tässä ja koen tekeväni oikein ja olen sitoutunut tähän toimintaan, mutta kyllähän me liikutaan kauhean vaarallisella pohjalla, jos siihen niin kuin pitää olla semmoinen ihan puhdas kutsumus ja puhdas palo, että elämä on meillä kaikilla maksaa, ruoka maksaa, asunnot maksaa, mikä on, että kutsumus on tärkeää ja hienoa asia, mutta työstä pitää saada palkka. Ja valitettavasti me ollaan sitten yhteiskunnassa, tai en tiedä onko se valitettavasti, mutta tosiasia, että monta asiaa arvotetaan rahalla. Mä laitoin tuonne esimerkiksi tämä, että puhutaan taiteilijapalkasta. Se on arvo ja arvostuskysymys. Ja samalla tässä myös taiteen vertaisarvioijana se on myös arvo ja arvostuskysymys. Ne ei loppujen lopuksi ole isoja summia sitten ehkä niin kuin näin meikäläisittäin. Totta kai siellä toisella puolella puhutaan jo valtavista summista, mutta toivon ja kannustan tähän muutokseen. Kiitos. Kiitos. Sitten siellä. Joo, Elina Kuusikko, Näyttelijäliitosta edelleen. Kaivosojalle jatkokysymyksenä tästä niin kuin työryhmän lopputuloksesta, että menee nyt sitten lausuntokierrokselle tai ei, tai järjestetään keskustelutilaisuuksia tai mikä tahansa niin kuin siinä vaiheessa, mutta että mikä on sitten se tavallaan tämän työryhmän loppuraportin vaikutus ja mitä se tavallaan, mihin kaikkiin toimenpiteisiin se sitten vie eteenpäin? Tuleeko sitten niin kuin jotain jatkotyöstöä eri osa-alueista vai onko siihen niin kuin mitään suunnitelmaa tässä vaiheessa? Nyt kaikki tietää, että ministeriö on päällikkövirasto, jossa on ministeri on viraston päällikkö. Ja me ollaan nyt eletään tätä syksyä, meillä on ensi keväänä eduskuntavaalit ja me saadaan uusi päällikkö, jolloin tietenkin ne uudistukset, mitä esimerkiksi hallitusten esitysten osalta Suomessa tehdään kulttuurin toimialalla, niin on niitä kysymyksiä, jotka aina ministerin pöydällä. Ja osa näistä asioista, joista ollaan tänään keskusteltu, on sellaisia, jotka vaatii lainsäädännön uudistamista. Eli kyllä se tietenkin pitkälle sitten jää sinne seuraavan hallituksen pöydälle. Toisaalta on sitten kyllä niinkin, että te ja muut taitealalla työskennelleet olette lähettänyt varmasti taikeen runsaasti viestejä ja myös meille ministeriön viestejä siitä, että kaikki osin tämä nykyjärjestelmä ei niin kuin toimi. Eli tämä on myös niin kuin tämmöinen yleinen tietämys siitä, että tarvitaan uudistuksia ja sen takia niin kuin, ainakin mun henkilökohtainen kanta on se, että nyt tämä työ, mitä me tehdään, niin se nimenomaan antaa ja tekee ehdotuksia niistä asioista, mitä sitten pitää lähteä myös viemään eteenpäin, olkoonpa sitten hallitus mikä tahansa. Eli että kyllä me tehdään nyt merkityksellistä työtä tässä yhdessä. Että ilman muuta taiteen edistämisen järjestelmä ja kulttuurin edistämisen järjestelmänkin täytyy kehittyä aikojen kuluessa ja tilanteiden muuttuessa. Että ei tätä tehdä mihinkään pöytälaatikkoon, vaan kyllä tämä tehdään ihan käyttöön tätä työtä. Joo, kiitos. Sitten ehkä mä nostan vielä yhden asian, mikä on käynyt ilmi tässä työryhmässä, joka ehkä liittyy tähän, että
täällä on teatterikeskus viitannut, että taiteen ja kulttuurin yhteiskunnallinen merkitys ja rahoitus nostettava vaalikeskusteluihin, niin me tarvitaan tietoa. Ja meillä on tietoa ja meillä kerätään tietoa, mutta meillä ei ole sellaista yhtenäistä ymmärrystä ehkä tämän kentän kanssa, että mitä tietoa me itse asiassa, että me saataisiin sellainen kokonaisvaltainen kuva siitä, että mitä tietoa me tarvitaan siihen, että me saadaan näitä asioita eteenpäin. Että esimerkiksi se, että pelkästään, että paljonko Suomessa on taiteilijoita, niin siitä on erilaisia lukuja, ja meidän pitäisi pystyä kuitenkin aika luotettavasti sanomaan, että tämän verran meillä on niin kuin tätä ihan taiteilijaydintä, ja sitten tämän ympärille, jos otetaan mukaan nämä ja nämä, niin sitten niitä on näin paljon. Jos siihen lisätään nämä ja nämä, niin sitten siitä on näin paljon. Että tämmöisiä, niin kuin, että mitä tietoa me tarvitaan näiden tavoitteiden perusteluiksi. Ja tämä liittyy myös tähän sirpaloitumiseen. Meillä on tiedotuskeskuksia, jotka kerää siltä omalta alaltaan, mutta teatterit, VOSit, eli valtionosuuden piirissä olevat, kerää kyllä hyvin. Siellä on niin kuin henkilöstöä tekemässä sitä, mutta sitten meillä on tämä vapaa kenttä, josta on tosi vaikeaa saada oikeastaan sitä dataa juuri siksi, että siellä on ne yksittäiset köyhät taiteilijat, joista on vaikeaa saada sitä niin kuin kaikkea tietoa, mitä me ehkä tarvittaisiin. Eli me tarvittaisiin joka tapauksessa myös tämmöinen tiedontuotannon jonkinlainen uudelleenajattelu ehkä, tai ainakin, että me saataisiin kerättyä se tieto. Kyllä sitä on, mutta me emme saada se jotenkin kasaan. Se on yksi havainto tällä työryhmällä. Mutta kello on nyt 12:30. Niin. Onko vielä kysymyksiä? Meillä on 30 minuuttia periaatteessa aikaa. Onko vielä minkä verran keskusteluhaluja? Nouseeko vielä sieltä kysymyksiä? Nyt täällä on aika hiljaista. Onko Twitterissä? No joo, sieltä alueelta Kuopiosta. Joo, Matti Karjärvi tuolta Kuopiosta, olen siellä taidetoimikunnan puheenjohtajana. Ja tämähän kaikki, mitä on tänään kuultu, niin tämä on hyvin myönteinen, että tästä nyt keskustellaan laajasti tästä tilanteesta ja myös taiteilijapalkasta. Ja just sain tuossa Freelance-liitoltakin viestin, että nyt puolisonikin, ja jos puolisonikin on, niin hänkin on palkansaaja, että se ei ole enää yrittäjä, ja lapseni eivät ole yrittäjiä, niin kuin tähän asti tässä verotusmallissa ja tässä muussa tapahtuu, on kovia muutoksia. Mutta on tämä niin iso ratkaisu monelta tasolta, että kyllä tämä vaatii just tämän taidepolitiikan uudelleen tutkimisen. Ja myös tällä hetkellä, niin kuin olen puhunut tässä niin kuin poliitikkojen kanssa, niin ne sanovat, että nyt täytyisi tuoda heille jo tälle olevalle eduskunnalle tätä tietoa. Ja sitten heti uuden, ja tai kun lähdetään tekemään nyt, kun tehdään tällä hetkellä koko tätä uutta poliittista ohjelmaa, niin täytyisi ihan rajulla keskustelulla lähteä liikkeelle. Ja yksi siellä oli sellainenkin ajatus, että eikö voisi nostaa veikkausvoittorahojen kanssa ruveta taistelemaan niin, että saisi sieltä enempi. Ja sitten oli, siellähän joutuu kilpailemaan sitten urheilu ja muiden kanssa. Mutta sitten on myös sen, että entä sitten, jos valtion kanssa kävisi keskustelua siitä, että jos lähtee yksityiset yritykset lähtee tukemaan, niin valtio aina laittaa puolet tähän systeemiin, tähän kokeiluun ja näihin, ja jopa säätiöt vois minun mielestä lähteä mukaan Taiken kanssa keskustelemaan yhteisesti, että pannaan tähän tämmöinen likoraha ja tällä tehdään taiteilijapalkkakokemusta. Mutta kyllä tämä uudistus tarvitaan, ja sitten kun otetaan vielä huomioon, että tämä maakuntauudistukset ja muut, niin siinä täytyy myös huomioida tämä, mikä on tämän hetken maakunnan tilanne Taiken sisällä, että me saadaan se niin kuin toimimaan niin, että me olemme todella läsnä maakunnissa. Että kannustan kovasti tätä asiaa viemään eteenpäin. Kiitos. Nea, siellä Twitterissä on vielä kysymyksiä. Ja täällä on vielä Minna Sirnöltä. Onko taiteen tulevaisuustyöryhmällä ehdotuksia liittyen Suomen suurimpien taiteen rahoittajien, eli kansalaisten ja kuntien rooliin? Sitten samaan yhteyteen vielä luen yhden veli Markus Tapiolta. Valtio ei ole taiteen ylläpitäjä, vaan yksi merkittävä tukija. Jatkossa toivon, että työryhmä miettisi laajempaa kokonaisuutta ja sitä, mikä valtion rooli taideinstituutioissa on. Mitä valtio taidetuella tavoittelee ja mitä se ei tavoittele?
Joo, tärkeitä asioita, eli ei varmaankaan valtio todellakaan ole se ainoa rahoittaja, eikä voi olla mitenkään. Siis se on aivan mahdoton ajatuskin, mutta se, että mikä on valtion panos ja mikä on kuntien panos, niin tämä vaatii just sitä uudelleenajattelua myöskin, koska nythän niin kuin kunnat on oikeastaan hoitaa asian sillä, että he hoitaa tosiaan ne valtion osuuslaitokset. Ja sitten tämä just tämä samainen vapaakenttä toimii myös siellä aika yksin siellä kunnissa. Että miten me saadaan niin kuin ehkä nimenomaan jollakin ohjauksella sitten sitä sellaiseksi, että mikä on keppiä porkkana myöskin kunnille, että miten valtion rahoitus mahdollisesti ohjaa myös ja innostaa. Mitään uusia tehtäviä kunnille ei voi tulla, mutta se, että miten sillä rahoituksella, mitä valtio antaa, voidaan ohjata nimenomaan, eli onko siellä jotain porkkanaa sille, että sitten kuntakin siihen osallistuisi jotenkin uusilla tavoilla, ajattelisi sitä myös uusiksi. Mä oon Hanna Bergholm Suomen elokuvaohjaajaliitosta. Haluan vaan ihan nopean, siis tämä esitys on mun mielestä todella hienolta vaikuttaa, ja ihan nopean kommentin haluan sanoa tuohon, että mistä sitä lisärahaa löytyisi, että kun heitti ehdotus, että voisiko veikkausvaroja jakaa uudelleen, niin pitää muistaa, että veikkausvaroista jo nyt tuetaan taidetta, muun muassa kaikki elokuvarahoitus tulee sieltä, että pitää varoa, ettei vahingossa ehdoteta sitä, että jaetaan uusiksi jotain taiderahaa, joka meillä jo on, koska silloin se ei olekaan lisärahoitusta, vaan yhtäkkiä vaan vanhojen rahojen uudelleen jakamista, ja sitten voidaankin joutua ojasta allikkoon. Eli mun mielestä se, mitä puhutaan, että noita vaikka yritystuilta pois, niin on musta hyvä, että tavallaan kaikki, koko taidekenttä on yhdessä rintamassa siitä, että meille lisää rahaa, eikä niin, että jaetaan meidän rahoja uusiksi. Joo, ei missään tapauksessa. Ja sitten toiseksi, että meidän pitäisi saada myös urheilijat tähän mukaan. Urheilijathan on aivan tässä samassa köyhyysloukussa, ja meidän pitää niin kuin saada myös he tähän, miten mä sanoisin, että heillä on samanlainen tilanne, että muuten tätä ei hahmoteta, että meillä on muutamat tämmöiset alueet, jotka on kuitenkin niin kuin tärkeitä, tämmöiset työn tekemisen tavat, jotka on hiukan poikkeuksellisia, mutta kuitenkin, että niissä on, että joudutaan tekemään tosi paljon töitä. Että ei varmaan, että Riitta osaa varmaan sanoa nyt sanon lyhyesti tuosta veikkauksesta, koska nyt meillä on enää yksi rahapeliyhtiö ja se on Veikkaus siihen tai raha-automaattiyhdistys Veikkaus ja Fintoto yhdistyivät. Ja nyt suurin osa siitä Veikkauksen tuotosta tulee opetus- ja kulttuuriministeriölle, sitten melkein yhtä paljon STM:lle, sosiaali- ja terveysministeriölle, siis sosiaalijärjestöjen ja terveysjärjestöjen tukemiseen, sitten hyvin pieni osuus Fintotoille, hevosurheilun tukemiseen itse asiassa. Ja sitten kun ajattelee sitä OKM:lle tulevaa pottia, niin siinä on prosenttiosuudet, miten se jaetaan taiteelle ja kulttuurille 38,5%, se on isoin edunsaaja. Liikunnalle 25%, tieteelle 17,5% ja nuorisolle 9%. Ja nyt siis, sitten siellä on semmoinen, näistä tulee 90%, sitten sinne jää 10%, jonka hallitus voi itse päättää, koska nämä on lakiin sidottu nämä prosentit. 10% voi sitten itse päättää, ne on mentävä näille toimialoille, eli taide, tiede, liikunta ja nuorisotyö, mutta sitä prosenttiosuutta voi itse siinä sommitella. Käytännössä sekin jaetaan näillä samalla prosenttiosuuksilla. Ja nyt erityisesti tuolla liikunnan puolella on kovasti ollut keskustelua, että heidän prosenttiosuus on liian pieni. Se on 25%. Ja kellä on se iso prosenttiosuus, tai isompi prosenttiosuus, se on taiteella ja kulttuurilla 38,5%. Ja meidän budjettihan on kehittynyt sillä tavalla, että kun meillä on ollut aika tasan budjettirahoitus ja sitten että näistä rahapeleistä tuleva tuotto noin 50-50, niin ensi vuonna hallituksen esityksen mukaan, joka annetaan, mutta vasta nyt viikon päästä, mutta että riihi on sitten jo päättänyt, niin se paino on vähän muuttumassa. Näin rahapelien tuottojen osuus on 55%. Eli se kasvaa se rahapelien osuus ja se muu budjettirahoitus vähän pienenee johtuen tästä valtion kehyksen pienentämistavoitteista ja tästä tiukoista ajoista, joita on ollut takana. Niin nyt sitten se, että avataanko tältä kentältä nyt keskustelu, onko nämä prosentit oikein vai väärin, niin sitä kannattaa kyllä miettiä, koska siellä on sitten muitakin haluajia
haluja aika lailla. Se uusi lainsäädäntö, uusi arpeislaki on aika uusi, eli se on nyt vastikään lyöty lukkoon. Ja tosiaan taide on isoin edunsaaja. Kun ottaa sen meidän osuuden vielä siitä 10%, niin se taiteen ja kulttuuriosuus menee yli 40%. Joo, me voidaan ehkä muistaa se, että taide liikuttaa nuoria liikuttaa ihmisiä katsomaan erinäköisiä ja olemaan toimimaan, että me ollaan myös osa liikuntaa ja nuorisoa ja näin, että meille niin kuin siinä mielessä niin kuin meillä on tämmöinen hyvin monipuolinen tämä kulttuuri ja taide, että kyllä meille se kuuluu varmaan se hyvä osuus siitä. Mutta sitten toi, mitä toi Minna Sirnö kysyi näistä muista, joita tuli tässä tämä muu varainhankinta tavalla, että miten me saataisiin sitten yksityissektoria mukaan. Että se on, sitä tämä työryhmä ei ole tässä vaiheessa ainakaan, tai ei ole keskustellut siitä juurikaan, mutta on aivan selvää, että myös siis nämä muut, kaikki niin kuin sen sanoin, että on monella rintamalla tehtävä töitä, että tämä tilanne paranee, niin tämä on tietenkin yksi. Eli millä tavalla säätiöthän toki on nyt jo tosiaan se erittäin merkittävä. Ja tosiaan tällä, esimerkiksi tällä taiteilijapalkalla ei ole tarkoitus poistaa sitä, että säätiöt tekee ihan omaa työtänsä. Ja, mutta sitten täytyy toimia tosiaan kaikilla sektoreilla, mutta tämän työryhmän työhön tämä joku tämä muu. Nouseeko vielä kysymyksiä vai onko taputeltu tämä asia? Joo. Siellä ihan takana. Sano uudestaan, on lätsä täällä, nyt täällä takana ja puoliksi lähdössä, koska huomaan, että keskustelu niin kuin polkee taas siinä samassa jotenkin, missä se aina näissä tilaisuuksissa polkee. Ja askelmerkkejä siihen, että miten se rahoitus kasvaisi, niin ei ole kellään esittää. Niin mä uudelleen ehdotan, että kootaan sellainen jengi, joka miettii siihen, että tähän mennessä se rahoitus kasvaa tämän verran ja näillä erilaisilla keinoilla siihen pyritään. Ja niistä vain yksi on se parlamentaarinen vaikuttaminen. Mutta sitten tarvii miettiä myös muita keinoja, millä luoda sitä poliittista todellisuutta. Esimerkiksi, että taiteilijat saa ihan valtavasti tilaa julkisuudessa, viiden julkisuudessa, julkisuus viihteellistyy. Mitä jos nämä niin kuin kaikki taiteilijat siellä Vain elämää-sarjassa, niin muistaisi jotenkin puhua, että joo, kyllä tämä niin kuin taide, tämä on ihan perseestä tämä kenttä, että näin ja näin paljon hyvää tässä on, mutta ei vittukaan arvosteta. Niin ne on niitä asioita, että tavallaan etsii niitä reittejä, millä sitten luoda sitä muutosta. Poliisi joka syksy se niin kuin on lööpit, että poliisia on liian vähän ja nyt niin kuin on vaarallista kävellä kaduilla. Mutta sitten Taike on niinku Sirnön aikana kerran tehnyt sellaisen kannarin, että tosi vaarallisin vesin mennään taiteen rahoituksen suhteen. Ja heitä tuli ministeriöstä, niinku, että tulepas tänne puhutteluun, että miten toimit omaa ministeriötä vastaan. Niinku. Siksi ehkä sen toimijan pitäisi, tai sen ryhmän pitäisi olla niinku Taiken sivussa, mutta Taike voisi olla siinä kutsujana, koska Taike niinku kokoaa eri alojen ryhmittymiä yhteen. Joo. Kiitos. Ihan hyvä ehdotus. Joka tapauksessa tässäkin pitää tehdä niin kuin monenlaisia toimia. Ja, tämä niin sanottu kultahankehan on yksi sellainen pyrkimys siihen, että on joku tietty porukka, joka lähtee tietyllä tasolla toimimaan. Mutta just näin, että pitäisi olla varmaan jonkinlainen suunnitelma siinä, että miten tässä edetään. Että sä oot ihan oikeassa siinä. Okei, sitten oliko, vielä oli sitten täällä, tässä. Joo. Hanna-Maria Anttila, mä AVEAKin toiminnanjohtaja. Mä tähän loppuun nostasin AVEAKin asiaksi ja hyvitysmaksun, koska meillä on olemassa jo alusta tai rahoitusmalli, jonka kautta taiteilijoita työllistyy omassa työssään tosi paljon, ja se on hyvitysmaksusta myönnettävät tuotantotuet AVEAKin kautta. Että toivoisin, että työryhmä ottaisi kantaa myös hyvitysmaksun tulevaisuuteen. Hyvä, kiitos ehdotuksesta. Sitten mä haluan tässä vaiheessa mainostaa, että tämä keskustelu jatkuu. Nyt erityisesti mä toivoisin, että taiteilijat saapuisivat 24.9. Hanasaareen. Eli Hanasaari haluaa järjestää tällaisen tästä taiteilijapalkka-asiasta keskustelun. Eli 24. on maanantai aamulla 10-12 siellä Hanasaaressa.
Eli siellä jatkuu ainakin tämä keskustelu, että tervetuloa erityisesti suunnattu taiteilijoille. Ja varmaan just freelancerille, koska niillähän ei ole mitään tekemistä päivisin. Oliko se niin? Nimittäin multa aina kysyttiin, kun mä oon ollut tanssitaiteilija, että ai sä oot tanssijat, okei, no mitä sä teet sitten päivisin? Ja. Täällä olikin Kalle Mustonen just kiittänyt hyvästä tilaisuudesta Twitterissä ja maininnut, että harvoin keskustelulle oli varattu näin hyvin aikaa ja toivonut sitten seuraavaksi taiteilijoita mukaan keskusteluun. Toivotaan, että siellä Hanasaaressa on sitten nuo voileivät ja kaffet houkuttelevat. Joo, okei, järjestetään. Ja samoin J.P. Koskinen on kiitellyt keskustelusta ja toivonut, että teoriasta päästään sitten käytäntöön jossakin vaiheessa. Joo, tehdään kaikkemme sen tämän asian edistämiseksi, kyllä. Mutta hei, haluan kiittää niin kun läsnäolijoita ja kaikkia keskustelijoita ja työryhmän jäseniä tietysti aivan erityisesti. Meillä on ollut tosi hyvä ryhmä ja on hyvässä hengessä keskusteltu siellä. Et kiitos kaikille ja kiitos kaikille, jotka on katsonut striimausta. Tämä tosiaan tämä striimi jää sitten sinne nettiin ja OKM:ssä seurataan sitä Twitter vielä keskustelua. Ja sitten jos haluatte suoraan kommentoida, niin on mahdollista laittaa mulle suoraan henkilökohtaisesti, eli paula.tuovinen@taike.fi ja sitten Petra Havu, eli petra.havu@minedu.fi, niin myöskin postia suoraan, että jos syntyy hyviä ideoita tämän keskustelun pohjalta. Kiitos kaikille ja siellä on vielä varmaan kahvia ja pullaa.